Oikein paljon tervetuloa Leffotutkanalitista Materit Podcastin e, mukaan hupaisaan kyytiin hauskaan ja meininkin letkeään arvoisa kuulija. Mukava, että olet täällä. Tämä on Leffotutkanalitista Materit Podcast ja tämä on kyseisen podcastin 114 jakso, huhu. Ja mm -hmm. kahdeksannen mm -hmm. kauden seitsemäs jakso kaiken kaikkiaan. ei kun ka niin se kaiken kaikkiaan olisi pitänyt sanoa siinä 114 jaksossa. Niin että se olisi no, meni vähän huonosti. Ihan, no, mehu, oli. ihan mehu vitun Matti, ei no, sillä niin. väliin. Aina maistuu mehukatti, se on ihan Matti. Ihan Matti, mehukatti. Ja minä olen Juuse ja kanssa sinne tällä Terve. Tervepä terve vaan Juuso ja kaikki kuuntelijatkin. Joka kerta kyllä niin menee, menee hienommaksi aina nämä jaksoja, aloitukset, aloitukset meille. Mutta on tämä aina silti parempi tämä, kun ei aloittaa, kun aloittaa sellainen runolla. Vaikka viime viikolla kyllä sanokin että oli kyllä hieno Suomi 24 sivulta varastettu runo upea, upea Se tuota Se joku pikkutiikeri tai joku. Joo, tikkupiikeri tyyppisesti. Oli hieno aavikkoaiheinen aiheinen Nyt ei ole aavikolla, kun nyt ollaan, ollaan New Yorkin osavaltiossa ollaanko. No olla, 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 olla. olla. tie ah, Aha, okei. Okay. Hmm? Niin, hmm? okay. silmille vittu siellä lippispäässä. Terve vaan nyt kaikille. Mukava, että olette siellä. Meistä on mukavalla täällä. Öö, uh, semmoinen ilmoitusluotainen asia, mutta tähän, että tuli tuossa mieleen, just kun sanoit, että seitsemäs jakso kahdeksatta mm. kautta. Niin jos olet mm. kuunnellut leffatutkaa pidempään, niin tiedät, että yleensä sinne puolen välin paikalle, kun nämä 15 jakso siihen nämä kaudet, niin mm. me pidetään pikku breikki. Niin se on kohta kulkaista taas tulos. Nimittäin tämän jakson jälkeen tulee yksi jakso, ja sitten me pidetään viikon breikki. Eli sinne tulee niin kuin kahden viikon tauko julkaisusta ja sitten leffatutka jatkaa kahdeksatta kautta. Niin ihan vaan tiedoksi tämmöinen, kun nyt se itse tässä muisti ja Saku ja näin, Kyllä. niin me muistetaan teitä myös tästä. Kyllä, eli yksi, yksi, jakso tosissaan vielä tulee ja sitten pidetään tauko ja sitten on tulossa suosituksia lisää, lisää silloin, mutta sitten meillä jää myös kauden loppupuoliskolle kauden pakolliset animaatio ja dokumentti, koska me ollaan niitä vielä tehty. Me ei hätää, pesu, kaikki on niitä, ei kaikki niitä varmasti ja Ei ole mitään muuten sekuntia, että tuli nyt niin itsellekin tässä mieleen. Mutta kyllähän myö ehditään juuri, ei, heritä, just, ei tässä hätää, mutta kaikki on varmasti odottanut ihan silmä ja muutkin paikat ihan kovina, että, että että milloin tulee, milloin tulee animaatio ja milloin tulee, tulee, dokumentti, niin ne on tulossa, ne on tulossa, ei, hätää, Hei, ei hätää, ne tulee. Ennen kuin no. mennään ihan oikeasti asiaan, eli tämän niin. viikon elokuva, niin me haluan kysyä, kun tämä jakso tulee, niin on pääsiäisviikko. Hmm. Toisaalta sitten, kun se seuraava jakso tulee, niin on ihan legit, niin eikö sillä ole pääsiäispäivä? Mutta, joo, silloin ma maanantaina on hyvä päivä, kun meidän jakso tulee pihalle. Mutta me haluan kysyä että nyt tässä, että miksi pääsiäisen herkut on ihan paskanmakuisia? Niin niinku, no joku suklaa, ihan vitun genernestä syvä aina, se on ihan jees. Mut silleen, mämmi, ihan vitu oksettavaa, rahka, tuotteet ihan perseestä, pasha, maistuu ihan vittu Joo. hirveeltä me on kyllä niinku, samasti, missä me ei ole kovaa ystävä enkä kyllä niinku paskankaan ystävä Että ja muutakin munnaa me kyllä syö niinku enemmänkin, kun ta olisi tarpeen. Mutta <laughs> muistatko, kun jollain kohdalla sanoit, että että muistahan syödä munnaa? Sanoit ja nauratti ja jossain jaksossa. Sä... on tehty niin, tästä. Niin on, totta, niin on tehty klippi. Se oli varmaan, se, se oli, just tälle pääsiäisen aika, varmaan kaksi vuotta sitten. Jotenkin, jo. Se oli just joku jakson loppu ja sitten sanottiin, että, että, että muistakaa, haa, jotta just syvän munnaa vittu ja vitu lapsen niin juttu. se, me ei että siinä oli joku hienompi kulma, minkä takia se siinä niin oli, niin paljon, että si ei tainnut olla. Meikä, en meikä muista. Ehkä siinä oli joku, mutta että mun asia ja syöminen ja se oli hauska silloin. Ja se oli hauska nytkin kaikille <laughs> vaan tiedoksi. Mutta joo, et en, en tiedä. Me en myöskään ole isompien pääsiäis, pääsiäisherkkuja ystävät, mutta Kyllä me ootan, että tulee, pääseen pääsiäinen tässä, niin saa syödä sitten luvan Mingnonin Mignonin munan tai kaksi. Eli täyttä suklaata. Mingnon on kyllä raaka vittu. Se ei kyllä niinku se... Ei. Siis hei, tämä on nostanut leffatutkossa muuten aikaisemminkin, koska me muistan, että me on editoinut sen kuvan, mutta kyöpelivuori, vittu, suksla Jos, muistat on... kyöpelivuori niin anna mulle läpi nyt. tästä, muista, se ei ollut itse tuttu silloin, eikä, kyllä vieläkään tutustunut, muista, että tästä ollaan, puhuttu, mutta, mutta joo, se, on, se on tulossa. Ja nyt kun näitä pakollisia, mitä nämä oli, ilmoitusluontoisia asioita, katsottiin kun samaa kuvaa, mikä tuli tuli, niin meille molemmille. Minne? Ai se, vielä kattonut. Mä avasin tässä erään WhatsAppin avaamaan tuota tässä samalla, kun, Hah. samalla kun höpöyti, niin meni ajatus katki. Ilmoitusluontoisia asioita. Meillä on TTT-voittaja tuosta tiistailta 19.3. Onko se nyt kauden onko se nyt toinen TT ko, vai kolmas, kun tämä ei ole, pysy laskussa mukaan on eli, Mutta meillä on voittaja selvillä. Siellä, siellä tiistana, tiistana tuota TTT-voittajaksi on selviytynyt Instagramissa kuuri kysymyksen TTT, eli tutkatieto tiistassa voittajaksi selviytynyt at 1004, eli Niklas, on ne, onne, Niklas, Niklas onne, Tonni Nelonen. Onnea Niklas. onnea tonni Niklas, onnea Niklas tonni neljä. 4, joo, niin, piste uh, Tonni Aika uuden nimimerkki sille, että ei ehkä TTS palkintopallille nousu, ehkä. Ei, herää myös kysymys, onkohan Niklas Botti, kun hänellä on tuommoinen tonni nelonen siellä. <hysy> tai sitten ei ole vain Niklas nimityksiä ole mutta Niklas on meidän uusi voittaja, onnittelut. Ja, ja tota, ei ole vielä sanallakaan mainittu tämän päivän agendaan, Tää tässä ollaan niin kuin enemmänkin kohta puhumassa siitä. Mutta, mutta spoilerita tulossa, tästä olet aina nyt jakson tietto hyvin suurella todennäköisellä, mistä puhutaan, kun se on meidän tässä se elokuvan nimi ja se jaksonkin nimi yhtä kuin, niin tuota, spoilerita tulossa meidän päivä elokuvasta, joka on Juuso. No suomen en muista, mutta haluan sanoa, että englanniksi koska se on hieno. R Ricky... Rick... Ricky... Ricky... Morty. Vittu, ota. Me, siis me me oikeasti harjoittelin tuon ekan sanaan, niin me luulin, että me... Ai ah, yeah, okei. Okay. Requiem. Re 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 Requiem. for a dream. Requiem. Requiem. Unelmi unelmia ja messuhalleja. Muista, voitko nyt laittaa tulille, sieltä näette ääni, tuota, juttujen erikoismies, niin voitko nyt tuota, katsoa oikean lausumisia ja silleen, puhelimen tähän niin lähelle, ja jo. Katotaan, miten, miten requiem lausutaan, mutta siis requiem for a dream, eli suomeksi. Kun... Niin, varma, niin, se varmaan mutta katsotaan nyt. Niin myös se sanoo, mutta me en tiedä mikä on todellinen totuus, mutta joo, se unelmien sielun messu suomennettuna, tulee aivastus. Tuntuu, että ei pitkään aikaan tarvinnut aivasta tälle äänittäessä, nyt kohta saattaa tulla, kutittaa nenä äh, pieniä. pitkin riipahasti. vittua tämä jakso alku kyllä. Niin joo, tässä on tullut kaiken viestejä, WhatsAppia, lukemaan tuossa. Ja... <coughs> vastasi. Me ei sitten... oikeasti kun se selitit, niin me kirjoitin. <laughs> me, joo, se huomasin. Me, me, huomasin. Me huomasin, että sillä tuli, tuli vastauksia. Mut joo, joo, unelmien sielun messu vuodelta 2000. Kerrotaan kohta sitä lisää, kun Juus on meille jonkinlaisen opetushetken pitää, kun ihan Juus nyt pääsee tuosta Noin. katsomaan. Re oikeata ne, re nyt. Requiem oikeata lausuntaa vaan. Nyt tulee Requiem. Requiem. Noniin. Että ei olekaan Requiem, vaan se on Requiem. Ei näköjään. Miten, Requiem. vielä joo. kerran. No niin. Requiem. Äh, mitä vittu, nyt se tuli kyllä jollain ihan <laughs> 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 Requiem. No niin. Requiem. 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 Joo. Joo. No. Requiem. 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 No niin. Joo, ei, kiitos, kiitos Stefulle suosit, suosituksesta. Tää on 2000-luvun... Kiitos. Eikö tämä 2000 tullut? Oli. Oh, Joo, hyvä. Oh. Säikeen ei tuli jostain mieleen 2001, mutta ei kyllä sille 2000. Öö, tämmönen niinku aika klassikko leffa, öö, on tiedetty monista eri syistä itse en ollut ikinä tätä nähnyt, joten tämä oli eka kerta, kun tämän pääsin katsomaan, tai pääsin katsomaan, joten kiitos tästäkin Stefulle, että sivistät minua tällä tavalla. Ja, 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 meillä on itse Stefu tässä jaksossa myös mukana. Miten sanooko sä kuten jo jossain vaiheessa, koska me en kun me piti hoitaa näitä teknisiä asioita, mutta Stefu on tässä jaksossa mukana tekstimuodossa, joten kiitos Kyllä. vielä Stefulle siitä. Otetaan Stefua tässä nyt ääneen, meidän äänien kautta, sitten hän saa kertoa vähän arvosteluosiossa, mitä miltä on tästä elokuvasta, miksi suosittelija näin. Ja sitten totta kai Elämäni elokvina osio on myös tulossa. Kyllä, kaikkia herkkua on tulossa. Ja tosiaan kiitoksia omastakin puolesta Tefulle. Tuota, saatiin hänet, hänet onneksi, onneksi, viesti, viestimuodossa mukaan. En tosissaan sitä Juuso sanonut, se lähetti niin aktiivisesti tuossa WhatsApp-viestejä, että ne ryhmät paukkuu kuumana koko ajan saatana <coughs> Juuso muikulta viestejä. Niin. Teknisiä asioita on <coughs> mutta joo, en, en, sanonut, että sekin tuli nyt, nyt, kerrottua. Ja kohta mennään käymään tosiaan unelmien sielun tarkemmin läpi. Joo, no niin me vaan ottaa tältä... Me voin toimia Stefu äänenä nyt, niin siihen voi toimia sitten arvosteluosiossa. näin. Stefu, Stefu tota, lähestyi meitä tämän ö, suosituksen kanssa jo aiemmin, niin kuin ihan alkuvuodesta. Mm. Niin me otetaan siitä viesti sinne pikkupätkä, mikä oli se oli, se oli kiva viesti. Se oli tosi kiva viesti Stefulta. Siinä oli hienosti kirjoitettu pätkä, se. Ja sitten vielä, että minkä takia Stefu suositteli just tätä elokuvaa. Tässäpä, tässäpä tulee. Ole nyt Stefu. Uh. Olen itse ollut iso leffahifistelijä ja fiilistelijä, mutta muutaman viime vuoden aikana taannuin tällaiseksi nykyajan olmiksi, joka katselee samoja leffoja ja sarjoja luupilla samalla kuin puhelinta. Teidän ansiosta olen saanut taas innon katsoa uusia elokuvia ja tajunnut uudestaan, kuinka fucking awesome elokuvat on. Eihän helvetin hieno ja ihana kuulla, lämmittää sydäntä. Kyllä. Ja sitten vielä äh, Stefyltä, että minkä takia suositteli tätä leffaa meille. Unelmien sielun messuun törmäsin teini vuosina uutena leffanörttinä, kun katseli leffatykkisivuston top-listoja, ja sitä kautta olihan se katsottava kaikki parhaat elokuvat. Odotin jonkinlaista thrilleriä tai elokuvaa mutta voi jumpe, miten olinkin väärässä. Eli, eli, eli varmaan niinku... No, minun kohdalla tämä ainakin toimi, kun minä en ikinä tätä nähnyt, niin pääsin ihan niinku, vähän niinku vaan näiden sanoin myötä, niin itse selvittää, että minkälainen elokuva tämä oli sitten. kyllähän se yllätti. Joo, kyllä, kyllä. Hyvä, hyvä, elokuva, hyvä elokuva kyseessä. Oli kiva, kiva, viesti, kiva viestis Kiitoksia, Kymmen. kiitoksia siitäkin. Nyt lähdetään trailerin kautta Juuson opetushetkeen. Purple in Televisio kehittyi pitkän ajanjakson aikana useiden keksintöjen ja innovaatioiden seurauksena. Olennainen osa sen kehitystä oli erilaiset teknologisten edistysaskelten, kuten valokuvauksen, elektroniikan ja mekaniikan yhdistäminen. Varhaisia edeltäjiä televisiolle olivat muun mm. muassa valokuvauksen ja kineettisen taideteorian tutkimukset. Vuonna 1878 saksalainen keksijä Paul Nipkov kehitti pyörivän levyjärjestelmän, joka oli ensimmäinen konsepti sähköisen kuvan lähettämiseksi. Myöhemmin 1920-luvulla skottilainen insinööri John Logie Bard kehitti ensimmäisen todellisen televisiojärjestelmän, joka käytti mekaanista kuvamuodostusta. Öö, radiotekniikan kehitys oli myös merkittävässä roolissa television synnyssä. Radiolähetykset toimivat es öö, esikuvina televisio- ja äänitekniikalle, ja monet aikakauden insinöörit ja tiedemiehet käyttivät radiotekniikan periaatteita televisiojärjestelmien kehittämisessä. Ensimmäinen toimivallisia. Äh, hi ho hu Ha, ha, eh, eh, and I thought my jokes were bad. Ensimmäinen toimiva televisiolähetys tapahtuu Yhdysvalloissa vuonna 1927. Televisio levisi nopeasti eri puolille maailmaa 1930-luvulla, ja se tuli yhä enemmän osaksi ihmisten arkea 1940-luvulla. Toisen maailmansodan jälkeen televisio tuli yleiseksi viihde- ja tiedonvälitysvälineeksi, ja se kehitys jatkui nopeasti vuosikymmenten ajan. Nykyään televisio on olennainen osa monien ihmisten elämää ympäri maailmaa ja se on jatkuvasti kehittyvä väline viihteen, uutisten ja koulutuksen tarjoamiseen. Teknologian edistäminen on mahdollistanut television siirtymisen perinteisistä analogisista lähetyksistä digitaaliseen ja interaktiiviseen muotoon. Siinä. Siinähän oli asiaa kerroksen televisiosta. Yllättävän oh. niinku, fun fact kyllä, että vuonna 2027 on tullut ensimmäinen. Kohta siis sata vuotta täyttää televisio ensin lähetys, enkä Ei. tuota niinku, kyllä tiennyt, en omasta mielestä ole tätä historiikkaa lukenut, koska silleen miettii, miten televisio on niin annu itselle niin kuin, tosi arkea niin. Ei Silleen ihan pienestä pitäen sitä on tullut töllötettyä tälle, tällä Joo. tavalla ja ollut sen niin elämässä mukana, mutta ei niin, kuin, ollut, niin kuin, tästä historiikista niin. kyllä niin kuin, oikeastaan hölkäisen hajua. Joo, itsellä sama, että jos mulla olisi nyt niin kuin, ennen tätä Juuso opetushetkeä kysytty, että okei, okay, milloin tuli ensimmäinen televisio niin kuin, niin. markkinoille, niin mä olisin sanonut varmaan, että joskus... 50-60-luvulla ehkä. Tyyppi, ty tyyppistä, mutta tämä keksintö on paljon jo niin kuin vanhempi. <lipäätä> joo, kyllä me olisin, en olisin tässä nyt käynyt päteemään, Mä olisin ehkä heittänyt 30-40-luvulle kyllä, niin mutta varmasti. niin, kuin 27 on tullut, niin varmaan, että tässä tänään sanoa, mutta joo, siinä oli hyvä asia juusulta televisiosta, miten televisio liittyy tähän meidän päivän, päivänä, tota, elokuvaan, niin se selviää sitten varmastikin ihan pian. Otetaanko tähän väliin kuule meidän sanat, kun nyt muistaa vielä, että mitkä ne oli? Joo. <lipäätä> Joo, no niin, meidän sanat oli, oli addikti vai addikti on juusolla. Addikti ja taas olla myöllä, joo. Joo, ja mulla oli kultti. No, tässä on luvassa addiktiot. Siinä on, on sanat ja otetaan tässä jäkso luvustuudet. Tärkeässä roolissa, roolissa ja, ja kultti viittasi täysin tota, Jared Leto, joka tämän elokuvan pääosissa nähdään, kun pari jaksoa sitten puhuttiin Jarrille ja sitten me puhuin, että hänelle 30 seconds to Mars on semmoinen fucking kultti. Niin viittasin niin tähän meidän tämmöiseen Come omaan juttuun tässä. Me down bury me, bury me all. onko, Juuso, Mitä? onko Järjeto parempi muusikko vai näytteli? Uh, me, no me haluaisin sanoa ehkä muusikko, koska se ja on ihan uskomaton laulueen. Se on niinku ihan mm. uskomaton. Se on siis uskovitumaton, niinku usko vitumaton, mutta on se kyllä myös ihan hyvä näyttelijä, mutta en ole nähnyt ehkä tarpeeksi Jared näyttelijäsuorituksia, että voisin tehdä semmoisen päätelmän, koska meidän laski jokeri. Se, sitä niin. Niin las. Mun no on niin sanomassa, että Jarlilta, me, kyllä niin kuin, mutta hän on ihan aika hyvä näyttelijä oikeesti, mutta sitten hän on kyllä tehnyt niin kuin uskomatonta skeidaa, niin kuin ihan jokeri, jos joker, joker, sitä sellaiseksi voi kutsua, ja sitten vittu morbius. Ja no, kyllä ei ole vieläkään katsonut. Ai niin, hyvä morbius. Joo, parempi on haukko, muusikko. It's morbid hyvä time. Haukka, hyvä haukko on morbius, kun en nähnyt, mutta joo, ja Reddit on parempi muusikko, leffa, jotka on virallinen kantana, no niin Reddit on vieläkö, kaikkeilla. no niin, päivä, big time. Pä, päivälle. Oot kattonut sen? En, vaan me on tiedä. oon kattonut sitä semmosia pätkiä ja sitten me oon nähnyt semmosia paljon meemejä. Ja se vai, näyttää no. ihan hirveeltä. Me en, en uskon, tiedä kumpi me johtaa me nyt uskon. paskuudessa, se vai Madame Web. Ne taitaa olla niinku tällä hetkellä ne paskimmat. Niin, vanhan oli jopa vähemmän muista tiennyt niin lippuluukilla massia, ja nyt se vedettiin, vedettiin tota, tuolla Jenkeissäkin jo pois leffateatterista, <laughs> kun se niin vähän keräsi ihmisiä sinne ketään ei kiinnostunut hevon vittua, kun mennä katsomaan. Enkä ole kyllä itsekään käynyt sitä katsomaan. Ei, ei, en, ja kyllä saman ei kyllä kiinnostunut se, se me, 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 no, me melko varma, että en, mutta en noin ruttani sanoa, että en aio ikinä katsoa. Melko varma, että en aio katsoa. Mutta nyt ei käsitellä mitään weppiä eikä tuota morppiusta semmoisia paskoja, kun nyt käsitellään Requiem. Miten se lausutaan? Requiem. Re, ei, kun se oli... Requiem. Reku... Reku... Requiem for a Dream, eli se helpommin saa puhua suomenkielisen nimellä. Unelmien sielun messu vuodelta 2000. Mulla oli pituus tällä tunti 37 minuuttia. Mä en tiedä, onko me kattonut väärin. Netissä on kaikkialla tunti 42, mutta se siinä tunnin... No niin, siinä tunnin 40 kieppelä pyöritämme. varmista oikein ajan tuohon lopulliseen tekstiin meillä. K15, ainakin niin joissain yhteyksissä mainittu, taas vähän, vähän heittelee niin kuin, että erilaista Rekuim. lähteistä. Requiem for a Dream. Joo, no niin, näinhän se oli. Tosiaan lähteestä päätellen riippuu, että mikä, mikä ikäraja tällä on, mutta mennään nyt K15, kun me ei jos tässä semmoisen kaivoon, niin, mutta voisi olla kyllä niinku rajumpikin ikäraja. Niin K18 kamaa taas mun mielestä. Voisi olla, joo. Mutta ei ole saatana soijapoikia ollut silloin 2000-luvulla eikä olisi sitten 12 vuotta myöhemmin, koska kun Django Unchained tuli leffateattereihin, niin e. ei, ole mitään soja soijapoikia ollut siellä arvioimassa Tätä, draama, Nyt, on, nyt oli kyllä hankala niin kuin keksiä, että tämmöisiä ns. oikeita genrejä, koska me saimme vain niin kuin draaman, ja sitten mulla on tällainen niin addiktio ja ahdistava, koska ei, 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 ei tämä vittu, ei tässä mitään komediaa eikä tässä kyllä hirveästi toimintaakaan, eikä ehkä jännitystä, jos jotakin niin kuin, tämmöistä niin, perusgenrejä. Ja mennään niin Monissa Öö, tai sille useammassa paikassa niinku horror, tämmösenä niinku subgenrenä tälle, mutta ne, sitä en ne... me, kyllä niinku allekirjoita, että ehkä niinku semmonen Kyllä, hän hän on enemmän on niinku thrilleri, thrilleri, thrilleri tuota menee kuin taas niinku mihinkä kauhuhommiin mielestä, jos niinku, mutta, mutta, ei sekään niinku totuutta kerran, mutta on, on, on settiä kyllä luvassa. Ohjaana Darren Aronofsky, toivottavasti nyt lausuminen, meni oikein, hän on rostunut käsikirjoituksen myös yhdessä Hubert Selby Juniorin kanssa, jonka tota, omaan kirjaan tämä perustuu. Kirja on tullut vuonna 1978, eli semmoiset 22 vuotta aiemmin, niin kun tämä, tämä elokuva on me ollaan nyt niin. lähiaikana katsottu ihan vituusti elokuvia, mikä perustuu kirjaan. Ollaanko? Dyni. No Dyni. I'm thinking Joo. of ending things. Eikö se perustu kyllä, kirjaan? Kyllä. Sitten... No Van Helsingin vähän niin kuin perustui, tähän niin kuin, tai perustui Bram Stokerin niin, Drakulaan Oliko Django joku kirja? Ei kai, eikö se ole ihan alkuperäisen alkuperäis idea? Alkuperäis. Perse, perse. No Tui Dyni, I'm thinking of ending things. Van Helsingistä niin kuin hahmot. Viime kaudelta Die Hard perustuu kirjaan. Niin, olikin. Killer perustus, killer, perustus, viime kauden loppupuolta, niin sarjakuvaan. Se oli ihan hyvä elokuva kyllä. Taru Sormusten herrasta niin perustuu kirjoihin. Ja... On, hei, update, koska ihmisiä kiinnostaa. Minun Taru Sormusten herrasta matka. Me just niin. kuun, kuunnellut Hobbitin äänikirjalla tosissaan tuolla viime vuoden puolella jo niin kuin sanoin. Ja nyt on Tyllin tuntia vaille, niin on ensimmäinen kirja kuunneltu. 22 tuntia vai 21 kesti se. Hyvä Juuso. Sitten vielä kaksi kirjaa perkele. Kova olettamuksen kyllä teet, että ihmisiä kiinnostaa sun Tarun matka, mutta me uskomme kyllä, että kiinnostaa oikeasti. Minua kiinnostaa kyllä, ja, mutta siis muitakin kiinnostaa, niin me, me uskon näin. Mutta siis kova olettamus oli, oli kyllä sulta. No, sano, sano nyt kerta, jotakin. Sano sinä nytä genrejä, eikö se nyt vittu yksi vielä sinne kahdella <tuh> <tuh> Tarun sormusta jostain kyllä aina, kun sitä puhutaan, niin se aina aiheuttaa, joku on sanomaan sanomaan ilkeästi sitä, että se aina aiheuttaa pitää biiffiä. Joku, on, kuka, kuka se on, vittu, joku se aina, se <truun> sinä. No hei, kerra, hei, kerran oli tuota suosittelija Valtteri muun muassa, että ei It ollut, fuck ollut tuota. ei ollut tuota. Valtteri, ei ollut näissä hei, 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 hei. hei. No niin, no ei puhuta Toru Sormassa, kun aiheuttaa riitaa, suuttuu. No niin, sen verran, että, että tuota, opiskelu Harvardissa kuule, tavallista Oho. elokuvaa ja animaatioelokuvan teoriaa, kuule, opiskelun mies. Tämä oli hänen toinen pitkä ohjaus, tämä unelmien Pii, elokuva tullut vuodelta 1998. En ole ikinä nähnyt, kiinnostaa kyllä kovasti, haluaisin tuon ton kyllä nähdä. Ja tämmöisen faktan tosiaan luin hänestä, hänen Wikipedian sivulta tietenkin, koska mitä muuta me käyttäisiin kuin kun Rotten Tomatoes ja niin. IMDb ja Wikipedia Juuson kanssa, niin äh, äh, kun puhuit, tässä oli, tota, äh, oliks, teitkö se tässä jokeriimiä, tai teitkö se tehnyt jokeriimiä, tai äsken teit? Tein. Teit, teit, teitkö? No niin, joo, Batman-elokuviin liittyen elokuva sai, tämä missä sai, sai kriitikolta hyvän vastaanoton oli myös kohtalainen kaupallinen menestys, sen jälkeen Aronovskilta pyydettiin seuraava Batman-elokuvan käsikirjoitus, tuottajat pitivät sitä liian väkivaltaisena, mutta tarina toimi Christopher Nolanin ohjelman Batman Begins-elokuvan pohjana kuule, tämä mies on rustannut käsikirjoitusta ja siitä se on ollut Oho. liian väkivaltainen, mutta siitä on muokattu tässä on toinenkin Batman vi, niinku linkki tässä elokuvassa, haluatko tietää sen? No Jaredet on näyttänyt sitä paskaa no, jokeria, se niin. on to yksi Suisaan linkin kulua, mutta myös se, että tiesitkö, niin. että... Öö... Uh... Tiedän, tiedän, tiedän. Joo. Leittyykö se Damon, Damon Vianci? Marlon, Marlon Vianci. Marlon, niin. Anteeksi se, Marloni, niin, Marlon, joka tässä on. niin Marloni piti näytä. näytellä mm. Tim Burtonin Batmanissa Robinia. Joo, tää, joo, meillä oli sama. Tämä oli fun fact. Vittu, tää Batman. Batman. fun fact shape. Vittu, Uskomattomia uh, Dunkie Britsejä tuli tähän nimittäin tähän väliin. Batmani saatiin. Onneksi kaikki tiet johtavat, ei Roomaan, vaan vittu Batmaniin. No niin, tässä elokuvassa Elle Burstyn, Jared Leto aiemmin mainittu, uh, Jennifer Connelly, Marlon Wayans, ei ollut Damon, mies, se oli anteeksi veljesten nimissä, Christopher McDonald, Keith The David <coughs> ja Mark Margolis. Laitoin tähän pik pienessä roolissa elokuva alussa, mutta tuota, tuttu, joka, lähes joka jakso pitää puhua Breaking Badista tai, ota, ota. tai Bergel Saulista, niin. kyllä, sama mies. Kyllä. Hyvä, imitaatio Juusulta. Nyt jos joku ei katso videota, niin se kannattaa ihan kaivaa auki. Tunnisat varmasti hahmon, hahmon, Breaking Badin maailmasta. Mutta joo, hän joo. Näyttelee, näyttelee tässä tota elokuvassa Yllätyy. myös. Joo, Rippistä, Burstin edes Hän Hän kuoli. On, joo, tarvittas. kuoli, tyyli jo, hänen Eli Burstyn sai tuota, Oscar ehdokkuuden tästä roolista ja hävisi, vittu, anteeksi, Julia Robertsin roolisuudeksi eri, eri mikä on niinku aika sille, kun tää kattoo, Ja jos joku on eri Brokkovitsi ja muistaa Julia Robertsin, niin siinä on mennyt kyllä sille puoliksi halvalla kyllä Oscar voittaa. Koska nyt, tuota. tässä Ellen oli ihan... Me sanoin jo nyt, palaan kyllä vielä sitä arvostelusta, että ihan vitun hyvää. vituun vitun hyvä, <laughs> ihan sairaan hyvää. Ellen Burstyn, no, noin 90-vuotias Dame varmasti monille, monelle tuttu, tuttu tuota, esim. manaajasta. Puhuttiin joku aikaisesti tästä uudesta manaajasta, juuri nyt katsoa. Niin, hän on alkuperäisessä manaajassa. Hän olisi, olisi ja, ja hän oli tässä Ei, uudessa kun niin olikin. Teki paluun siinä uudessa, ne joo, oli. ja sitten, sitten tuota, yhdessä Christopher Nolanin kovimmista elokuvista, pienen spoilerita elokuvaa Interstellar liittyen. Niin, Hyvä yritys oli Juus, hyvä väyrity, yritys, oli. Mutta joo, no niin, tämä elokuva hey. ei ollut katsottu. Hey. ei ollut hey. no, no. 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 PNC. Ai niin, PNC, no uh. PNC oli paras nimi kästistä. Vaihtoehdot Ellen Burstyn, Jared Leto, Jennifer Connelly, Marlon Wayans, Christopher McDonald, Keith David ja Mark Margolis. Mulla on tämmöinen Marcia Jean Kurtz. Se oli tämän, tuota, Ellen Burstynin kaveri, eikö ollutkin? Joo. mutta minun mielestä nyt on aika paskoja kaikki. tässä. niinku, ei ei, ei ole sanotaan silleen, että on kivat nimet, joo joo, Ellen vittu suutu siellä, mutta niinku, PNCssä me halutaan erikoisia, hienoja nimiä. tässä on kyllä minun mielestä aika... Siis kyllähän näistä hieno nimi on Jared Leto, eihän siitä siitäpä mihinkään, mihin. Leto, Dyni, Jared Leto. totta. Niin kyllä me olisin sanonut... Valmis sille vaan. No joo, me olisin sanonut Mark Margolis, koska sinne tulee mukavaa tuommoista niinku Marvel-henkistä nimeä Peter Parker, Mark margolis tyyppistä, mutta joo, voidaan mennä järjestetä, koska taso on nyt paska PNC. ihan nyt, on, suoraan. Nyt on, nyt, on, ollut useampi jakso, että on ollut vähän huono. No niin, ne onneksi olkoon Morbius, voitit nyt tämän PNC. It's Morbing Time. No joo, it's Morbing Time, voitit PNC, e, hyvä Jari. Morbing onnettu. Time. Ai mitä, Morbius Time. Ja se sanoo, että it's Morbing Time, ja sitten se muuttuu semmoiseksi ämpyriksi. I'm more being time, <laughs> niinkö. Vittu. <laughs> Ei se taida oikeasti ehkä sanoa. En tiedä, en ole nähnyt elokuvaa, mutta No joku, joka on katsonut Morbiuksen, niin laittakaa meille viestejä. Sannoiko Jared ja it's Morbing time, ja sitten se muuttuu vähän. Typerä skeda. Tämä ei tosiaan ole missään suoratoista palveluissa tällä hetkellä, niin suoraan katsottavissa, vuokrattavissa muun muassa meidän suosikkipalvelusta Blockbuster. Blockbuster kyllä voisi nyt joskus kuulla, että me haipataan niitä aina tässä. Niin kuin, nostetaan aina ensimmäisenä. No kuunnelkaa 20 jaksoa, ja antakaa meille joku, joku ilmanen viisi vuokraasta perkele. <suh> niin. Vaikka. Estämme, laittaa viesti, että vittu, haloo? Varmaan, et niin että hei, mulla on mainittu, että ainakin neljässä jaksossa, please, antakaa meille ilmaisia vuokrauksia. <laughs> niin, et niin kuin antakaa juus, kymmenen Etkä Juus on vuokran nytkin Blockbusterista tämänkin elokuvan. No niin, oli halva, Apple t oli, oli, oli YouTubesta vähän halvempi, niin vuokrasi Mutta älä kuuntele Blockbusterin rakastaa nuorista. Anna viisi ilmaista no. vuokrausta, Anna viisi. Tätä löytyy ilmeisesti YouTubesta <tätä> myös halvempana, niin kuin, kertaa, Tai Blockbusterista löytyy myös Rakuten tvstä ja Apple tvstä Monista vuokrauspalveluista löytyy, ei tarvi monta euroa pulittaa, on hyvä leffa kyseessä, niin sen pystyy, pystyy tosissaan maksamaan. Kategoria, tää on kyllä suositus. Kiitoksia Stefuulle vielä Kiitos yhden stefuu. kerran. Stefu oli... Juuso lukikin aiemmin Stefun viestejä. Stefu pääsee myös tuossa anteeksi, myöhemmin niin ääneen, ääneen tota lisää tämän jakson puitteissa. Hei, hyvin on tehty suosituksia. Taputanpa nyt taas itteni tälleen päähän ja sinua Juuso myös. Ding, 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 sun päätä taputteli siellä. RRR oli suositus. I'm thinking of ending things oli suositus. Van Helsing oli paska suositus. Ja Dangin Unchained, oli suositus. Hyvin on ollut suosituksia. Mm, ja ei tule loppumaan tähän, vaan me paukutetaan tällä kaudella ihan videosti suosituksia. Spoileri, annetaanko tässä vaiheessa seuraava jakso suositus meille? Joo, siinä tämä Sanat, no kyllä, sanat sit. elokuvaan saatte jakson lopussa, niin pääsette sitten pähkäilemään. Mä, mä ajattelin, että ne olisi tullut jo nyt tässä. Sanat on nää, rupeatkaan miettimään. Rupeatkaan miettimään. miettimään. <laughs> Osa se ihan hauska, että me sanottaisiin nyt ne, ja sitten mm. sanottaa, että me jakson lopussa sanotaan, mikä se jakso on. Että teillä on oikeasti tämä jaksoaika, niin kuin miettii. Mehän mm, no, voidaan no, tehdä sille vittu. No me voi tehdä periaatteessa, mitä me nyt halutaan. Voi, niin. Me tehdä näissä Haluaisinko me tehdä sille? No erilaista. Hei, jaksota, taukokin on tulossa pian ja muuta, niin voin me nyt vähän tässä silleen... Hassutella. Niin. No niin, no me on hassutella. Me sanotaan tänne, tämä nyt vähän vie ehkä huomio tästä elokuvasta pois. Niin, no ei se nyt Ei paljon, no niin. Ei vie paljon. osio. Mä sanon ottaa nyt jo ensi viikon jakson sanat. Se on vika jakso ennen kuin me jäämme tauolle. Ja mä paljastan tän jakson lopussa, mikä se elokuva on. Mä sanon ottaa nyt, ja kun te kuuntelette tätä jaksona, niin teillä on aikaa miettiä, että mikä vittu se ehkä on. Minun sana on diktaattori. Joo, minun sana on ilotulite. Noniin, diktaattori ja ilotulite, ja tämän jakson lopussa me paljastetaan, mikä on ensi viikon jakso, niin miettikää sitä. Mutta nyt palataan, palataan Requiem for the Dream. Pari. Ihan hetkis, me kerromme vielä pari, pari nopeita faktaa. Tuotettiin noin 4,5 miljoonaa budjetilla, oli aika paljon floppilippuluukilla, tuotti vain 7 miljoonaa. <laughs> 7 miljoonaa ei tuonut hirveän monta miljoonaa takaisin, sillä, että sillä sille floppasi. Mutta 2016 tämä leffa on äänestetty eli kahdeksan vuotta sitten, BBC niin BBCn äänestyksessä niin vuosi sadan parhaan leffan joukkoon, eli siinä oli 16 vuotta, nyt tulee leffoja, niin oli top sadassa, niin BBCn äänestyksessä. Sitä oli jollain ää... listauksella myös, että top 25 vaarallisimmat elokuvat. Joo, ja siis mikä musta niin kuin osuva kyllä tälle, tuota, ää, tässä luin Hesarin, Hesarin juttua, niin kuin vuodelta 2020. Ja muistan muista niin kuin aiemminkin nähnyt niin tämän, että niin me ei pääse lukemaan tätä juttua, mutta tässä on, että mikä on paras elokuva, jota et halua nähdä enää koskaan. Tähän kysymykseen vasten viime syksyllä Twitterissä lähes 7000 kertaa. Yksi eniten mainintoja kerran näistä oli Darren Aronofsky ohja mun elmien Eli siis paras leffa, jota et halua enää ikinä, niin kun haluat nähdä vain yhden kerran, niin, tällaisen, niin tuota, tällaisia, me on kuullut niin kuin ennenkin tällaisia, että tämä on tällaisessa listauksessa. Niin on korkeana, aika me, no, mä ymmärrän, mä ymmärrän kyllä, että niin omalla, omalla tavallaan, niin katsotaan, katsotaan selviäkö teillekin tästä sitä lisää. Sanotaan vielä kolm, yhden, yksi juttu tähän vittuu sentään, että kolmas, <laughs> kolmas tota, ehkä Jare, Jare nyt puhuttiin, Jare, Jare sano vaikka sana päivässä, että sönkötä. Niin, niin. Niin niin, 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 niin tota, kolmas Jaredito leffa, mun mielestä leffa Fight Club, missä naama menee ihan ruttuun Jaredille. Ja Ai, sitten, niin tuota, menne. Blade Runner 2049. Siinähän on pahis. Niin muuten olikin. Joo, me vetetään, ehkä kolmas, kolmas Jared-leffa, mitä, mitä meillä nyt on. Joo, onkohan vielä joku? Me, me uskalsivat, että <köh> ei. No, no vittu, se on semmoista. No, no, no vittu, joo. No niin, näillä, näillä faktoilla mennään. Kerro, Juuso, että ketä tässä on ja missä mennään. No niin, sitten käydään elokuvan hahmot läpi ja ennen kuin lähdetään juoneen vähän tuota miljoita kanssa. Tässä meillä seikkailee Sarah Goldfarb, hän tälle Ellen Burstin. Hän on yksinäinen leskiäiti, joka huolehtii kovasti aikuisesta pojasta. Sitten on Harry Goldfarb, häntä näyttelee Jared Leto, It's Morbing Time. Se on tämän saran narkkaava poika. Sitten on Marion Silver, häntä näyttelee Jennifer Connelly. Hän on tämän Harrin narkkaava tyttöystävä, tämmöistä vähän varakkaammasta perheestä. Tää Harry ja hänen äitien ei ollut mitään supervarakkaita ikinä. Sitten Tyrone C. Love, häntä näyttelee Marlon Wayans. Hän on äh, Harrin paras kaveri, myös narkkaa, ylleri, ylleri Sitten Tabby Tibbons, hän tänetteli Christopher McDonald, hän on todella TV-ohjelman juontaja. Sitten on Ray, hän tänetteli Marcia Jean Kurtz, hän on tämän Saran, eli tämän leskiäitin hyvä ystävä. Molemmat on siis tämmöisiä niin mummeleita. Ja sitten on ottanut mm. vielä Big Team, hän Keith David, hän on parittaja huumeukko. Miljo tässä on vuosituhannen vaihteen ysärin lopuun aikaan, New York pääsääntöisesti. Earth. me ollaan enimmäkseen tässä elokuvassa sisätiloissa. To niin vähän ollaan myös ulkona ja tämmössä näin, mutta pääasiassa tässä ollaan niin sisätiloissa. Joo, ja sit sen sanon tästä siis ajan, ajankuvasta, että että tämä Hubert Selby Juniorin kirja, se oli tosiaan tullut 78, niin sen niinku sijoittuu se kirja sinne 70-luvun lopun, oliko <sikin> nämä tapahtuvat sitten siellä Brooklyn, hmm. no New Yorkin, ne sijoittuu se Coney Islandille. Loppu, mennään vitu diippiin. Niin, niin täällä, siellä kirjassa on diippi meininki. Darren Aronofsky on ilmeisesti itse kotoisin Kouni Coney Islandilta, niin hän on sitten siirtynyt tavallaan niin näihin tuttuihin miljoihin tähän tämän elokuvan tapahtuvat. tästä on just, että, että, tässä on tosi hankala sanoa, että missä, missä tuota, vuodessa, vuodessa mennään sille niin. että tarkemmin. Juus että 90 lopuun, mutta sitten tässä puhutaan just niin tämmöistä Madonnasta ja hänen luukistaan tavallaan, että se olisi jotenkin, niin. me luin lu, siitä, että se Madonnan sen aikana tukkatyyli olisi jotenkin sopinut johonkin 80 loppu, että se sijoittuisiko tämä niinku sinne. Mutta niin, niin ja me vaikea... etin se ihan vaan silleen jotenkin. Joo, siis vaikea, sanoa, mutta sillä ei ole niinku tässä sille väliä. Sitä ei minusta niinku Darren Aronofsky oli itsekin että tämä on semmoinen niinku suhteellisen, suhteellisen ajaton tämä aihe, aihe, ja tarina, niinku tavalla, että voi tapahtua melkeinpä milloin vaan. Ja, ja sanon tuossa, että ei ole väliä, niin siitä tuli mieleen, että sillä on väliä, että tässä tulee nyt spoilereita. Jos et halua spoilata tästä elokuvasta, niin hyppääpä pois kyydistä nyt, pistä pauselle, katso leffa, sit, jatka sitten kuuntelua. Mutta voit jatkaa kuuntelua, jos Saku et, ei, anna, et anna. jos Saku ei anna hevon vittua, niin, niin nyt jos, jos, Saku ei anna vittua, niin tervetuloa vaan mukaan. Ja hei, teidän onni, niin mie en anna hevon vittuakaan, niin ei kun no vaan, vaan menoksi sitten tästä eteenpäin. No, Menoksi Anni Lenoks, joo tosissaan, yes, niin. jep, juu ja joo. Ja nyt käydään tämä elokuva juoni läpi pikapuoliin. Sara Goldfarb, tämä leski, joka asuu yksin Brighton Beachissa, New Yorkissa, se on osa New Yorkia, jossa siellä. Ja hän viettää aikansa, aika lailla katselemalla televisiota. Hän on yksi mm. niin kerrostaloasunnossa siellä möllöttä. Mm -hmm. Ja hänen poikansa Harry, on, joka esitellään, eli Jared Leton hahmo, niin hän on heroinin riippuvainen käyttää Herskaa ikävästi tyttöystävänsä kanssa, eli Marionin kanssa, ja sitten myös hänen tämän parhaan ystävänsä Tyronin kanssa. Mm -hmm. öö, ja tässä elokuvassa ei missään vaiheessa sanota, että nämä käyttää heroiiniä. Niin sitä huumetta ikinä mainita, mutta Herska se on. Että esimerkiksi Jared Leto on laihutti tähän rooliin ihan vitussa, ihan kuin luurankin tässä. Joo. Ja, että kyllä myy, myy niin ympäristöjen katsojille hyvin, että ollaan aika joo. joo, joo, siis silleen, että me ei, vaikka tuossa niinku hirveän vihkyytynyt niinku tällaisiin huumaaviin mm. aineisiin, niin sanotaan, se, aika, se selviää aika nopeasti, että mitäkin tässä niinku käytetään, mutta niin kuin Juuso sanoikin asiantuntevasti, niin sitä ei kertaakaan nämä hahmot mm. niinku tässä, tässä mainitsi, ei kukaan muukaan mainitse, että jonkinlaisia nimityksiä niinku tälle mömmölle on, mutta itse sitä huumetta ei. Juuso on vielä heroinista joskus kertonutkin, kannattaa kuulla Puhu. Pelkoja ja inhoa Las Vegas. Ei, kun, ei oliko? Kun... Me, em, puhu siinä puhu puhuin Oliko Pulp Fictionista, kun siinä käytetään kanssa aineet? Ei. Niin, se... niin, koska minä en tässä just nimenomaan halunnut kertoa heroinista, koska ja se oli Pulp Fiction, missä me kerroin heroinista, koska mm. sitten Pelko ja Inha Las siinä me kerroin meskaliinista, koska veskuloori käytti meskaliin ihan vituusti. Kannattaa, <h> kuunnella tämän lukea Jari Tervon kirjoittava elämäkirja Veskosta, niin tämäkin fakta sillä selviää. <sque> Moni muukin hauska <bubble> fakta Veskosta toki, mutta rauha Otte, kokeilusti. No niin, ja sitten tämä kolmikko, eli Harry, Marion ja Tyrone, kauppaa herskaa. Mm. Ne siis e eka vaan käyttää, mutta sitten oli Tyrone ja Harry löi päänsä heroini päät sille, että entäs me ostetaan tämmöistä tosi hyvää herskaa, sitten jatketaan sitä ja myyvää, ihan vitumasta baksit. Ja sitten tämä että ok, tehdä näin. Ja tässä ideana toteuttaa vähän niin kuin jokaisen näiden henkilöiden unelmia. Häri ja Marion suunnittelee vaatekaupan avaamista. Mm -hmm. Yhdessä tässä siis niin tuodaan esille se, että tosissaan tämä Marionin perhe on semmoinen aika varakas. Marion on muun muassa, hän käy psykiatrin puheilla säännöllisesti, koska ilmeisesti tästä hänen aineiden käytöstä on ollut jotain ongelmaa aikaisemmin. Ja sitten hän on, niin kuin, su tykkää suunnitella vaatteita. Tässä näyttää, joo. että tämä Marion niin kuin, on siinä aika taitava ja siihen on jonkinlainen palo. Ja sitten ja se, on, niin. Niin, ja hänen isänsä oli sillä alalla. Ja niin. ei ollut se fakta, että, että Jennifer Connellin, niin kuin, eli tämä Marion esittävän niin. näyttelijän, näyttelijän, tuota, uh, oikea isä oli myös, myös vaatealalla. Mutta joo, sieltä niin Marion on saanut innostuksen siihen. Niin sitten Häri on silleen, että no hei, vittu tää on sun unelma, niin entä jos tehdään tää yhdessä, hommattaa rahat, ostetaan liiketilaa ja pistetään sulle tämmönen vaateen liike sinne pystyy. Ja täh, tätä varten tarvitaan rahaa. Ja sitten taas Tyrone etsii, ei ehkä ihan niin, noin mitään konkreettista, hän etsii tämmöistä äitinsä hyväksyntää, me nähdään siinä vähän niin semmoisia takaumia, väläyksiä, ja sitten, että hän niin kuin pois tästä, niin hän haluaa pois kadulta, hän ei ollut koko elämänsä vaan olla kaduilla ja vettä paskaa oppia, vaan hän haluaa päästä elämässä ylöspäin. Sitten me palataan, aha. Saanko me keskittää nopeasti? Eli tähän elokuvaan niin kuin millään lailla, mutta mun piti sanoa, että se on Dyynin jaksossa, kun me puhuttiin Stellan Scorescordista, muistakaa Käyttäköhän niin. heroin. Ei, tietääkseni, niin että Hänellä on vain sataa lasta, mutta hän ei ehkä käytä heroinia. Mä mietin, että se on Stella Skorkoista, niin ehkä. Niin tiesitkö, siis en tiedä miksi, miksi te mulle tuli tämä fakta niin kuin jostain mm. vastaan, mutta tiesitkö, että Jennifer Connellilla ja Paul Bettanylle, eli siis, eli siis Marvel University Visionilla, he on naimisissa, niin heillä on Ai poika, jonka... Niin, joo, siis on ollut pitkäänkin jo naimisissa, Aha. Jennifer Connell ja Paul Bettany. Joo, ja siis heillä on poika, jonka he on nimennyt Stella on, on Timothy ei vittu. Tuo. Ei, kun heillä on poika, jonka nimi on Stella, niin he on Stellan fucking scorescordin mukaan. Tämä oli heistä kunnianosoitus mun mielestä, niin Stellan scorescordin. Miksi? Piti niin jo Dyni jaksossa. Onko se on Ne on näytellyt, tuota, oliko ne näytellyt samoissa, samoissa, leffaloisissa, mutta siis niinku ystävyksiä ovat ja sitten nyt ne on ollut silleen, että Stellan Scorescourt, sulla on siisti nimi Stella, menee tämä meidän poika stelloniksi. Mutta joo, Jennifer Colony, Connelly, anteeksi, ja tuota, Paul Bettany on ollut jo, ollut jo pitkään, pitkään yhdessä. No, uskomaton No eikö? En, enpä tiedä. Oli hyvä fakta. jummi jammi jum, ei hemmi. Kiitos. Ei, oliko, ei, ollut, kerrankin ei ollut turha pysäyttää, Vaikka vähän turhaudut silmät pyörähti juuri tälle ympäri. Niin. niin. huomasin, mutta ei niin kuin tämä oli jopa, tosi jopa tällä kertaa. Tämähän oli tosi, hyvä. No, ki kiitos, ilo oli mun puolella. No niin, anna paukkua vaan. No vittu. Sitten tämä Sara eli Häri äiti saa hmm. puhelun, kun se kotona telkkari. Ja hänet on kutsuttu esiintymään tämä on suosikki TV-ohjelma, mitä hän katsoo. Elokuva alkaa siis, että me nähdään kohtauksia tästä sarjasta, missä yleisö huutaa vähän jotain kummallisuuksia ja tämä niin kuin yksinäinen sara-äiti sitä kattelee ja sitten hän, hänelle mm. niin tarjotaan tämä niin mahdollisuus päästä siihen, sitten hän on ihan pähkinän, että ei vittu, aika siisti juttu, että, että ui, minä haluan laittaa sinne, kun minä sitten pääsen sinne niin televisioon, niin minä laitan tämmöisen punaisen hienon mekon, mistä tämä niin Saran aviomies ja Harryn isä, joka on siis ilmeisesti kuollut, niin, Kuolu, joo, joo, joo. niin niin tosi paljon ja sitten tämä Sara niinku, kokeilee sitä mekkoa, mutta se ei vittu mene kiinni. Hän menee sitten ystävänsä Raen luokse, että autappa tähän vetoketjumme kiinni ja sitten Sanno Rae sinä ottaa sille, että, että tiedä, minulla on hyvä laihdutuskirja tai jotain vastaavaa. Yeah. En muista, oliko tämä Rae, se joku toinen tämän tota, Saran kaveri, mutta sillä ei mitään väliä, mutta kuitenkin mm. tämä Rae sitten sanoi, että, että no minulla on tämmöinen lääkäri, meillä on tämmöisiä pillereitä, laihdutuspillereitä mm. ja minun tuttavaan laituu kahdessa viikossa 25 kiloa TMS, että tää on tosi hyviä, että kannattaa euh. kokeilla näitä. Ja sitten tota, turhautunut Sara, kun semmonen greippi kananmunadietti on ihan perseestä. Joo, se oli aika ankeen näköinen kyllä. Joo. Sehän, ne, se oli niin kuin Jotenkin, eikö vittu lounas ja aamupalalla molemmat sanoi, se oli puolikuppia kahvia, puolikas kreippiä ja yksi kananmuna. Sitten Juh. ne, se oli siististi leikattu, kun ne häviää sille sitä mukista se kahvia ja lautan, se häviää hettu. se kreppi. Niin, kuuluu. Ja, ja sitten on vittu monen nälkä ja sille, että vittu, tässä nyt ollaan puolen päivää oltu dietillä. Joo, ja, ja, tässä, fiilis. tässä niin nähdään, että tällä saralla on myös semmoinen tietynlainen suhde niin ruokaan ja tämmöiseen, että Joo. se jotenkin tuottaa hänelle ihan vitumoisia vaikeuksia ja vainoja tai niinku touhu. Ja, mutta hän aloittaa näiden, ö, pillereiden syömisen. Ja lääkäri määrää näitä pillereitä, että syöt tällaisen aamulla, tämmöisen mm. päivällä, tämmöisen illalla, niin ei muuta tarvi ikinä vittu syö. No mitäs nämä pillereitä on? No viittu amfetamiini. <laughs> Et, semmoista, että sillä kun yep. ruoka haluaa niin lähteä sen takia niin tosi usein kun kuva kuvataan tai kuvastetaan ihmisiä, jotka on koukussa muun muassa amfetamiiniin, he on langanlaihoja, kun ei vittu tuu nälkä kun niin. roinaa vitusti, niin sitten siihen se sitten kaikki meneekin. Ei tarvitse syyä. Niin. Tota, myös sitten Saralla se niin kuin toimi, että ei tunne. Eli hän rupeaa laihtumaan tosi nopeasti ja on hyvin innoissaan siitä, että miten paljon energiaa hänellä on. Tässä niin kuin nähdään tätä Har Harryn narkkarielämää tässä niin kuin mm. sivussa ja sitten Harry tulee käymään äitinsä luona, niin kuin siinä on mennyt hetki. Tässä elokuvassa mennään tosissaan niin kuin vuoden sykli. Tämä alkaa Joo, kesästä. Ke kesästä, sitten tässä tulee aina no, niinku syksy ja da, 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 niinku eli tässä, niin kuin, eli tässä mennään aika isoinkin aikahyppäyksiä tietyssä määrin, niin mm -hmm. sitten tota, Harry niin kun menee käymään äitinsä luonne, ja se vähän silleen, että, että vittu, miten se, käytä, että se ei käytänyt noin oudosti, kun se äiti jotenkin sille, oo koko ajan hallii sitä poikkaansa, ja oi niin, mm. Niin, ot, sinulla on tyttöystävä, ja milloin saa niitä lapsenlapsia, ja, ja koko ajan hallaa, ja oi, sinulla on työ, oi, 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 ja sitten Harry on silleen, että, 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 mitä vittua, että mikä homma, ja sitten sinä selviää, että, että se äiti käyttää niitä laitospillereitä, ja sitten se on silleen, Harry, koska Harry on aineiden käyttäjä, se kysyy, että mitä vittu niissä on. Ja sit sä et vaan, no, ne on vaan tällaisia, di -di -di. -di. mutta sitten Harry niinku ymmärtää, että okei, että nämä ei ole vaan niinku, no. <coughs> mitä vaan laitospillereitä, vaan nämä on niinku huumetta. Ja se sanoo äitille, että lopeta näitten käyttäminen, että, mm. että vittu, jos sä jatkat näiden syömistä, niin sä et ihina tuu pääsemään sinne televisioon, mistä se on, ne. niin ö, vituun tota, Ja ö, sitten tää Sarah niinku, sanoo aika viiltävästikin siinä niinku, sitten tälle pojalle, että että, että se televisio, ajatus siitä, että hän pääsee televisioon, saa laittaa tämän punaisen mekon, mistä sun isäsi niin tykkäsi, ja mm. että, mistä, että mun kaverit pääsee sitten näkemään, kun minä on siellä, ja minä on se ihmiset ihan noin minua ja minun elämää ja näin, niin se on syy mm. niin kuin herätä ja elää, että, että mitä muuta minulla on, että, että jos mulla on tämmöistä, niin vittu, tämä niin tuo hyvin vahvasti sinä lausella ilmi, että tämä on niinku semmoinen, että niin kuin, mistä pidetään nyt molemmin käsin kiinni, että vittu saa elämää jos jotain täytettä, että se ei tunnu vaan Joo. hukkaavaluvalta ajalta. Ja öö, sitten tässä samalla tämä, sitten taas aikaa vähän menee tämä Sara, öö, niin kuin hermostuu vähän, kun se odottaa koko ajan sitä kutsua siihen, että hän saisi tietää, mm. että milloin hän nyt pääsee sinne televisioon, kun tämmöinen puhelu on tullut, että hei, sinut haluttaisiin tänne, mutta ei ole sovittu yhtä, että milloin, että sieltä on vaan sanottu sieltä, öö, yhtiöstä, että no sinne siis otettaisiin yhteyttä, ne. yhteyttä. ja Sara vaan jatkaa sitten näiden ö, nappien syömistä ja hän itse, niin kuin korottaa sitä määrää, mitä hän syö, kun tuntuu, että se laituminen niin loppuu vähän tai että se ei toimi enää niin hyvin, niin se syö vaan enemmän nappeja ja siinä sitten lähe, lähennetään jo tämmöistä amf amfetamiinipsykoosia. Joo, palaan tähän, tähän kohtaaksi sen verran, että tämä on siis tosi tunteekas tämä Ellen Burstynin sitten saran tämä puhuu siis niinku vanhenemisesta ja sitten yksinäisyydestä, josta hän niinku kärsii, kun hän vaan katselee kaikki päivät televisiota. Ja, ja tota, tässähän tämä kuva, kuva, oli päin vittua hetken aikaa tässä, kun tota Ellen kuvataan ja sitten Darren Aronofsky oli tosiaan tässä laittanut niinku poikki poikki tämän tuota, sen, sen kohtauksen jälkeen, ja hän oli mennyt, mennyt, vähän niin kuin ripiittämään tämän elokuvan mm -hmm. kuvaa, ja mitä vittua se teet, että, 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 että kuva oli ihan pitkin helvettiä, että hän monitorista, niin sitten se oli huomannut, ehkä, ehkä luitkin tästä, että se oli mm -hmm. huomannut, että se kuvaaja oli käynyt, käynyt, itkemään tosiaan, ja ei ollut sen takia sitten oikein tämä fokus, fokus pysynyt siinä, että se, oli ollut niin, niin tunteisiin vetoavaa. ja tosiaan sitten tässä myös tapahtuu se, että, että tämä häri käy myös, kun hän lähtee sitä äitisen luota niin kuin vähän silleen, et hän on ripitty sitä äitellistä aineenkäytöstä, mutta hänelle kolahtaa myös tämä hänen isosti. Ja kun hän lähtee sillä jollain taksilla, taksilla painelmaan, painelmaa kotia sieltä, niin hän purskahtaa myös tässä itkuun. Ja eikö tämä ole nyt, spoilerita niin myöhempään aikaan, mutta eikö tämä on nyt Tota, tässä on niinku viimeinen kerta, kun Harry ja hänen äitinsä tapaavat tässä Heillä on niinku mm -hmm. sit hänen suhde, hän äiti ja poika, mutta hän ei siis tapaa milloinkaan muulloin kuin tässä. Ja sitten ihan elokuvan alkukohtauksessa, mikä on hieno kohtaus, kun tota, Harry varastaa ties, ilmeisesti monet kertaa hänen äitinsä televisioon, että hän saisi niinku pantattua sen vety Helsingin panttilaan Mark Margoliksi hahmolle ja ostettua, saatu vähän, saada vähän rahaa ja ostettua huumeita. Ne, eikö nämä ole ainoat mm -hmm. kerrat, kun nämä kaksi niinku tässä elokuvassa tapaa? Joo, Minun niin mielestä. se oli, että tässä Harry vei äitille uuden televisiojärjestelmän, kun hummebisnes oli alkanut tuo, niin. vähän killaa, ja sitten Harry sanoi siinä lopussa, että, että tai se sanoi siinä, että anteeksi, kun en ole tullut käymään, että on ollut vähän työelämässä kiireitä, mutta sitten se sanoi, että mutta me, me lähden nyt, mutta me tuun pian takaisin. Ja sitten Joo. itkee taksissa, eikä ole sellaista tällaista Hollywood-itku, vaan tällaista. Joo, se, kyllä, hyvin, hyvin, hyvin näytelty. Joo, ja sitten siis tässä tosiaan nyt hän, äh, tämä Marion, tässä tehdään, tämä äiti tietää siis muun muassa tämän Marion, ja Harry kertoo, että hänellä menee hyvin Marionin kanssa, ja työt, työt skulaa, ja, ja sitten hän, ostaa, sitten, hän lupaa ostaa äitille niinku uuden televisio, koska hän tietää, että miten paljon hänen äiti tykkää televisiosta. Ja, eikö se tässä, tuo, niin tässä se toisen, eikö tuonutkin? Mm, vai lupasiko no vai... se No ei no, se, on ehkä, se, musta se Musta se, musta lupasi, niin kuin, että se ostaa tälle äidille, kun se miettii, miten se voisi yllättää se äitille, kun sillä on vähän että tätä on tullut. näin. Mm. kun nämä on ruvennut leikkaamaan sitä dopea ja saa siitä enemmän rahaa, rahaa välistä. Niin tosiaan bisnekset luistaa, kunnes tässä sitten tosiaan siirrytään nyt tässä kesästä syksyyn, eli meidän Act 2 niin sanotusti tuota, Tyrone, jolla on myös mennyt niin kuin ihan hyvin tässä. Tyronella on Tuota, mulle tuli vähän sellainen mielikuva, että hänellä on niin enemmän älliä päässä kuin härillä tässä, ja, ja hänelläkin on tyttö, siis tyttöystävä, ja, ja, hyvin menee, ja, ja näin poispäin, seksikohtauskin siinä, niin, on tällä tyttöystävä, pyöritä, ja outo olo, Joo, sielläkin. No niin, niin sitten tässä sieltä syksyyn. on hommat, hommat sujuu sujunut. Hän on tota, saavassa niinku, ylennyksen tässä, tota, tässä organisaatiossa. Eli siis hän, tässä on tämmönen niinku, joku tämmönen gangsteri pomo, joka puhuu viittova kielellä. Ja, ja tota, sitten Tyronille niinku, niinku, kerrotaan, mitä tässä sanotaan. Hänelle kerrotaan, että hän saisi ylennyksen, että hommat on hienosti. Ja sitten hän sanoi jotenkin, että tämä, pomo, joka viittova puhuu, niin sanoo, se oli hauska, kun hän sanoi, että, että jotenkin silleen niinku vähän pätkittää, että jos, jos niin mokaat, niin vittu me tapaan Niin sitten kun se suomen, tai siis ne. ei suomentaa, kääntää Se, hei tuo sanoo, vittu se tapaa. Niin, niin, niin sitten on vaan suomeksi, niin yhtä, että vittu me ei tiedä jätkä. Ne on, no niin. Sit se, on, hauska, kun se sanoo, että joo, me tajusin tuon, että ei tarvitse kertoa. Mutta joo, siellä sitten joudutaan, tosiaan kun Aaron on saamassa hyviä uutisia, niin hommat menenkin pitkin helkkaria siellä, kun ne joutuu tulitaisteluun. Huumeneet salakuljettajat ja tämmöinen Sisilian mafia. Sisilian mafia joutuu sitten sotaan tässä, niin kuin nämä ampuu, ampuu näitä, näitä jäbyleitä tästä Tyronin, Tyroni gängistä. Ja tota uh, Tyron lähtee pakoon, siinä on kamera jotenkin hienosti kiinnittyy tähän, mm. tota uh, en sanoa taas veijän Marlon. Marlon, kyllä Marlon, menen sanoa taas Damon. Marlon Veijansin kiinnitty kiinnittyy hienosti kamera ehkä joku on nähnyt jossain somessa klipissä, juoksee sille hänessä karkuu. No, poliisireenit alkaa olla ja, ja hänet sitten pidätetään syyttömänä. No, hän on toki niin kuin, hän on myynyt sitä doppia joo, mutta tässä niin kuin, häntä varmaan syytää isommistakin asioista, kun täällä tosiaan ammuskellaan ja porukkaa kuolee. Niin Häri joutuu, Häri, anteeksi, Tyron joutuu sitten vankilaan tosiaan tässä. Ja Häri on käytetty suurin osa näistä heidän säästöistä takuu taku, taku Hän on beilattava tämä kaverinsa ulos, jotta, jotta Tyron pääsee, pääsee sitten sieltä ö, linnasta vapaa vapaaksi, näiden rikollisenkin väkivallan seurauksena on paikallinen heroini niin tarjonta niin kuin rajoittuu, eikä he meidän löytää sitä millään niin kuin ostettavaksi, eikä tietenkään myöskään käytettäväksi, koska he on tässä alussa, niin kuin he sopii, että no nyt sitten me, lopetetaan tämä oma kavan käyttäminen, mutta eihän sitä sitten, mitään tuukka, ne toteaa, että mm. tämä onkin aika jees, mutta nyt tämä... tässä tulee sitten tämä ongelma, kun tarjonta ja niin. kysyntä on samalla tasolla, tarjonta pienenee. Kyllä, ja tämä on elokuvassa se käännekohta, mihin asti kaikki on mennyt jotakuinkin aika hienosti, ja joo, hyvin on ollut aika ruususta elämä ja näin. Mutta tässä vaiheessa tulee ehkä se, että missä ruvetaan näyttää että tätä kolikon toista puolta tämmöisestä niin hu huumeelämästä. Ja joo, se tulee aika joo, varmasti ilmi. Joo, siellä tota, No Tyron, me otan vielä pikkupätkän, että Tyron mm -hmm. sitten kuulee tämmöistä suuresta, suuresta tuota, lähetyskuljetuksesta, joka on saapumassa New Yorkiin Floridasta, mutta hinta, hän kertoo tässä Härille, että tämmöinen no, hinta on kaksinkertaistunut ja, ja vähimmäisosuuden – Vähimmäisosuuden riski Mien on tiedä, suuri. – En siis tiedä, mitä tarkoittaa. – Joo, siis siinä oli, että äh, tämä on hassu, mutta siis, heidän piti ostaa sitä siis isompi määrä, siis niin. hinta on tuplantunut, ja heidän piti ostaa vähintään, musta Sano eikö se kaksi keila, kaksi kiloa piti ostaa sitä kamaa. – Niin kama, kuin niinku, Vähintään, joo, että tavallaan että sitä pitää ostaa enemmän, ja hinta on myös noussut, että sillä ei edes niinku paska diili, mutta… Te, It, it, you can do what you can do, man, tyyppisesti. Harry kannustaa tota, sit samalla, tässä kun heillä niinku tämä addikti, addiktio kasvaa ja he ei saa tätä ainetta, niin Harry sitten tosi hienovaraisesti kannustaa tätä tyttöystävän Marionia, eli sitten siis Jennifer Connellin näyttelemään hahmoa, niin tarjoamaan seksiä, myymään seksipalveluita. Erityisesti tälle Juusonkin aiemmin mainitsemalle psykiatrille, eli Arnoldille. Arnold on semmoinen limane, äijä. Pituu, se on, käynyt, a, se on käynyt aiemmin Marionin kanssa muun muassa niinku, se on halunnut mennä sen johonkin konserttiin, halusiko se mennä sen johonkin musiikkikonserttiin vai teatteriin vai mihin haluskaan, mutta kuitenkin semmoinen limainen tuu psykiatri Niljake, niin tuota, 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 no sitten Marion ottaa neuvosta vaarin ja lähtee lopulta psykiatrin kanssa niin illalliselle ja muutakin siellä sitten asettaa tapahtua tällä illan sen jälkeen ja mm. tämä pyyntö, minkä, minkä Tyrone esittää, anteeksi, Harry esittää Marionille, niin se saa niinku heidän nämä ja veirutusoireet niinku rasittaa tai mm. ja niinku entisestään ja he jotenkin ajautuu kaumasta toista ja tämä oli hienosti, tämä, kun Marion palaa näiden treffien, käytän tällaisia pupunkorvon, että se treffiäkin kotiin, kun hän istuu sen sohvalle, mistä häri, hän on makoilemassa vitu ynnykkä asennossa sinne sohvalle, se pystyy ja sitten he, he sille istuu tosi sille ahdistavan kaukana toista sen sohvalla, eivät niinku sano mitään, eikä oikein mm. katso kattoisia, toisia, istuu vaan siinä ja se jatkuu se Sille Se ei jatku pitkään, mutta se tuntuu paljon pidemmältä, mm. mitä se on, mutta se on siinä... hyvä osoitus taas niin kuin tästä, että miten niin. nämä hommat menee vituiksi. Ja just siinä pari sekuntia sitten, niin Maria veti ihan kunnos vaan sinne kadulle, kun se tuli sieltä Niljake, niljake tota, psykiatriluolta ja sitten kadulle kadulle näin, Mutta joo, tässä heti niinku tuvaa se ilmi, että kun on ainetta, niin kaikki on hyvin ja ainepäässä sanotaan, että miten paljon sitä toista rakastetaan. Mutta heti kun se aine loppuu, niin vittu, että kaikki menee päin persettä. Saran lisääntynyt amfetamiinien annostus, eli siis nyt Harryn äiti, niin se vääristää hänen todellisuuden tajua niinku suuresti. Me ruvetaan näkemään tässä, että ei vittu, tässä alkaa tilanne niin tosi tosi huonosti. Ja kun hän katsoo kotona sitä televisiota, niin hän niin kuin eläytyy jo siihen TV-ohjelmaan tosi paljon. Ja sitten hän, hän niinku kuvittelee itsensä, tai hän niin kuin katsoo sitä TV, että hän näkee, kun hän mm. tulee siinä punaisessa mekossa oikein hienolla sinne niin kuin <coughs> yleisön eteen siinä TV-ohjelmassa. Ja yhtäkkiä hän, hänen kuvansa sieltä TVstä ilmestyy sinne hänen kämppäänsä semmoisena niin kuin hähmysen näköisenä, ja, ja sitten jotenkin se TV-ohjelman TV juontaja, tämä Tappy Tibbons, niin Tappy Tibbons niin sitten myös tulee sinne hänen asuntoonsa semmoisena hähmysenä TV-hahmona, ja sitten nämä alkaa kaikki, niin kuin, niin kuin mukaan lukien tämä mielikuvitus Saran, niin ne alkaa nauraa tälle meidän ihan ainesolevalle Saralle, joka siinä niin kuin, vaan istuu siinä tuolissa ja katsoo sitä TV, -t. eli tässä varmaan todentuu tämmöinen hänen pahin pelkosa ja tällainen, että, Joo. että hän joutuisi ihan vitun naurualaseksi ja että häntä vähätellään hirveästi enää ja sitten se on niinku menee ihan vitun sekaisin, se on tosi sekaasti leikattu ja se menee ihan vitun paineessa ja samalla jääkaappi ryskyttää koko ajan niinku seinästä irti, koska tässä on ollut no. myös tämä ruokasuhde tämmönen vähän outo ja se jääkaappi on aikaisemminkin osoittautunut semmoiseksi, että vähän niinku tässä Sara pelkäis sitä niin sit se jääkaappi tulee vittu ja sit se niinku syö vähän niinku tai hyökkää tässä Saran kimpun, se auki ja sille tulee sinne suu ja se Hyökkää tässä rankin, Saran kimppu. ja Sara menee tästä ihan vittu sekaisin ja lähtee vittuun tältä asunnosta ja menee Manhattanille tänne casting-toimistoon mistä siis tota hänelle oli soitettu silloin elokuva alussa Jep. Jep. kai, niin sitten se menee niinku sinne vahvistamaan tätä että no milloin hän vittu pääsee sinne televisioon kun niinku näin on luvattu. Ja tässä sitten nähdään se, että niin kuin ainakin itselle tuli tässä, kun katsoin elokuvaa, se, että ehkä niin kuin jotenkin tajus sen, että miten vitu sekaisin tuossa raa on mennyt, koska aikaisemmin hän värjätti tukkaansa punaiseksi ja hän niin kuin ennen kuin alkoi tämä amfetaminin käyttö ja näin, niin hän oli kuitenkin sille normaalin olon ihminen jotakin ja Joo, jo jo Mutta tässä nähdään, että se... Niin kuin tukka on vähän pöyrähtänyt, se on kasvanut, se väri on alkanut kasvaa vittu siitä, että sillä ei ole oikeastaan ollut niinku mitään väliä, vaikka se ei sinä aikaisemmin osoittanut tosi sille isosti, että sillä oli paljon mm. merkitystä että se pitää olla semmoinen punainen ja hieno, Jep. ja että se sopii tähän mekkoina, mutta nyt nähdään, että hän on vittu ihan tiloissa. Hän menee sinne casting toimistoon ja niin kuin vaatii sitä niin kuin, äh, tota, työntekijältä, joka on siinä respassa, että, vittu, että milloin hän nyt pääsee näin. Sitten se työntekijä on silleen, että no ota hetki vain. Ja sitten sinne tulee vartijat tai poliisit silleen, että no tässäkö tämä on. Ja sitten se saadaan selittää, että joo, me on menossa televisioon. Ja sitten se puhuu, sitä yhtään tyylin poliisiin puhuttelee sillä edes miehen nimellä. Ja sitten nähdään, että hän on vaan vittu ihan sekaisin. Ja hänet viian sitten sairaalaan. Ja hänestä katsotaan, että joo, silmät liikkuu päässä. Että mikä hän tällä oikein on. Että mm. sitä ei niin kai niinku suoraan tunnisteta, että se on niinku ihan vittu metapäissä, niin hänet sitten ohjataan psykiatriseen osastoon, jossa niin kuin, hän ei reagoi erilaisiin lääkkeisiin, että hän niin kuin, ei osata mm. sille parantaa. Hän on tosissaan psykoosissa, amfetamiinipsykoosissa tässä, niin sit siihen ei oikein niin kuin osata reagoida ja erilaiset lääkkeet ei toimi. Niin sitten totta kai ano ratkaisu, kun en tiedä, mitä vittua tehdään, niin sähköhoito, vituusti virtaa Juh. vaan suoraan kupoliin, että sillä se, sillä se paranee sitten. <coughs> ja öö, tässä sitten samalla, niin me nähdään tätä, kun Harry ja Tyrone menee sinne isoon huumekuljetuksen luokse, mikä nähdään, se on tällä tämmöisen kaupan takana, mihin se rekka tulee, mistä ihmiset voi käydä ostaa sitä no. ainetta. Ja tässä on muuten sellainen fun fact, että sillä kaupassa me nähdään muitakin ihmisiä, jotka on tullut ostaa sitä huumetta, ja ne on siis ihan legit huumeiden käyttäjiä, jota sinne oli palkattu. Että siellä on sitä ohjaaja sanoo, että, että, osa heistä niin kuin piikitti siellä kuvauksissa. Joo, ja sitten luin kanssa, tiedä miten faktaa tänään, on, mm. mutta, mutta, luin jostain, että just sinä päivänä, kun ne oli kuollut näitä, niin ö, äh, oliko Jare Deto äiti ja, <coughs> ja mummo oli ollut yli täällä setissä, niin, niin kun silloin sen luona, kun tällä, näin tuota, aineiden käyttäjät siellä, siellä ekstroina, niin on tuota, hyvä, hyvä meininki. Tässä tuota, samassa kohtauksessa nähdään, nähdään Appelsiini, mm. ja tää... Jos nyt jollekin kummisetä elokuvaa, joka täytti muuten tuossa just 52 vuotta niin oliko viime viikolla vai millo, milloin tässä äskettäin kuitenkin viisi, täytti 52 vuotta ja kummisetä, niin, niin tuota, jos on tuttu, niin tietää, että Applissinistä ei seuraa hyvää. Niin tästä oli spekuloitu kanssa, että no. onko tässä Darren Aronovskilla tämmöinen hauska viittaus kummisetä elokuvaa, kun tässä tosiaan Applissin tuota, iso Jehu siellä kuori ja, ja hommat menekin sitten kohta ihan pitkin helvettiä taas. Yhden Joo. Kärin. Joo, siellä siis tulee tämmönen niin kuin mellakka syntyy siellä huumekuljetuksella, kaikki menee ihan pitkin vittua, sieltä pitää josta helvettiä sitä ainetta ei saada, piimpeli pumpeli ja Jep. koska on vitumaiset viekut, niin ei hirveän hyvältä vaikuta, niin kuin ei myöskään Harryin ja Marionin kohdalla, Marion siitäkin on, vaikka se on ollut semmoinen, me on pidistä semmosena lempeänä ihmisenä, tässä ei ollut alussa semmosena taiteilija siellä, mutta se on muodostunut ihan vaan persereikä, kun tälle häriille sille, että vittu siun syy senkin että meillä on aineita, että oot se nyt vittu tyytyväinen, ja sitten häri koittaa sille, että kun tässä kaikki meni päin vittua, että, että ei, ei, ei niin kuin voinut mitään, mutta sitten nämä vaan niin kuin ränttää toisilleen, koska molemmilla on vähän paha olla. Ja tämän sitten seuraaksena Harriet Tyrone matkustaa Miamiin ostamaan tätä eroinia ja suoraan niin kuin sieltä lähteeltä, että ei, ei no. kuljetuksen kautta, vaan että suoraan sieltä, missä sitä ainetta niin on, että mennään, mennään sinne sitä ostamaan. Ja tässä matkalla sitten totta kai myös vähän roinataan, sitten kun on ainetta, niin sitä käytetään, ja hyvin vittu tuntuu pahalta käsitaipeessa. Lählähläh. Niin, tota, Harryn toinen tuo kun ne rännitti ihan helvetisti jossain vaiheessa, niin se on, uh, siellä, on, tullut sinne haavauma, mikä me ollaan nähty, ja niin se on ruvennut vähän niin kuin kuolia, niin siellä on tullut veren verenmyrkytystä, ja se siihen hirveästi se ruppeen tunkee sen piikin. Vittu, että tuntuu pahalta. Oo. Se, <tuh> se, tuntuu, <tuh> se, tuntuu, kannattaa, jos joku ei tätä kättä, kättä tiedä, niin kannattaa vaikka, niin kuin, uh, no, katso, täällä, kun googlettaa, niin Requiem <tuh> Dream ja Relle tuo Arvin siellä selviää vähän no. jostain, niin selviää. Ja se on. Niin. Me on vielä mm. vähän neulakammonen, me varsinkin vihaan kuin tuosta taipeesta, niin kun, jos pitää vaikka verikoin niin vittu, että sätii, niin sitten tää se, ihan... Uh. Se on, tämä on, on se on, se niinku yksi, me muistaakseni sanoin tota Fight Clubissa, kun Jarlet on naama piestää ihan hirveän sen kuntoon. Se on yksi hirveimmistä niinku naamoista, mitä me on nähnyt sen jälkeen. Ja tässä on niinku ehkä hirveän enemmän näköinen käsi, mitä me on elokuvissa niinku nähnyt, <coughs> mit, mikä, mikä menee huumeiden käytössä. Siis, kun se piikittää siihen samaan kohtaan aineesta, tämä sitten musta niin tässä tota, Marlon, Marlon Veijanskin näyttää tosi hyvin, kun se silleen ihan kavahtaa niin sitä mm. kättä, sitten on silleen, että vittu, älä nyt siihen sitä niin pistä. Hyvin vittu. Sitä Harry on vaan silleen, että ei tässä mitään hätää, sitten se tunkee sen neulan siihen, vittu, kun se käsi on ihan... se on siis uh. vaikea selittää ihan hirveän näköinen, kannattaa katsoa tämä niin tiedet mutta joo. No joo, käsi on ihan pitkin vittu, ja sitten Tyron sanoi, että ei, me lähdetään kyllä nyt sairaalaan, että ei, nyt ei lähdetä hakkeesta sitä roina, vaan sit pitää saada sairaalaan. Ja tässä sitten sinne mennään, ja äh, Harry on siellä ihan, ihan paskana. Ja sitten se lääkirja, että no mikä vittu on. Ja sitten Harry on silleen, että kun kätteen sattuu ihan helvetisti. Sitten se on silleen, että ok, no näytäpä. Sitten se näkee se Ih, hirveän näköisen käden ja on silleen, aa. Odotapas hetkinen. Ja puupeli, puupeli, Tyron auttaa siellä viekkupäissä siellä yleistilassa. Ja sinne tuleekin poliisi ja tämä meidän kaksikko pidät. Jep, matka. Matka Miami on oli ma matka tuolta tänne kaupan takatilon hakemaan huumeita oli epäonnistunut, ja niin on sitten yllä epäonnistunut mitään matka, matka Floridaan niitä hakemaan. Eli siis härin käsi on ihan paskassa. Niin Florida, se on se hirkes... meidän aikaisemmin Miami? Miami on Floridassa, niin se on... <laughs> Tuve on tyhmä. No, niin, pitää, niin, tuota, se, se, käy noinkin, se käy noinkin juuri. Sinne ne saattaa olla matkallakin. Joo, ne, no niin, tuota, tuota, Marion, Marion on niin täällä New Yorkissa on siis koko tämän ajan ihan hirveästi niin vierotusoireissa nettiin kamaa sieltä niin asunnosta ja ei, ei löydy. Hän on siis aiemmin, Tyronin kautta tuli alun perin että mm. olisi joku tämmöinen jäbä, joka, jolla saattaisi olla niin kuin kiinnostusta Öö, jonkinlaiseen toimintaan ja häneltä saattaisi kuitenkin löytyä myös niinku ehkä mm. tota, niinku hyvällä tuurilla. Tämä tuli Tyronin kautta ja sitten kun Härillä ja Marionilla on yksi tämmöinen riita, niin tota, Häri sitten kysyy tämän numeron ja sitten Tyron vähän sinne, yrittää vielä sanoa sinne puhelimessa, no ei, ei, ei varmaankaan kannata, että ei, ei, vittu mm. pysty, älä, älä ota sitä, mutta Häri pakolla, pakolla ottaa tämän numeron ja tota Marion sen kaivaa sitten sieltä esille, soittaa tälle, tälle tyypille. tyyppi paljastuu Big Team-nimiseksi parittajaksi. Rick and Morty presidentti, mikä se yhdysvaltain presidentti nyt onkaan, Barack Obama kaltainen hahmo, niin hänen äänenäyttelijä Keith David esittää tätä, ah. tätä Big Timia. Joo, ja tuota, käy siellä sitten taas treffeillä vähän tämän Big Timin semmoisessa kattohuoneessa, tässä rahaa on ja tuota, asioita, asioita aika, tapahtuu. Aika niljakke on tämä Big teamik, että mitä hän no, Aika, puhuu niljake, kaikkea, aika niljake, jos hän sanoo niin omasta dealsista, että emme meistä ottaa tuohon esille vaan niin tuulettumaan, että et tiedät et, et, et varmaan mitä tehdään. Näin sanoo, Siikka, ihan sika, sanoo näin. Näin sanoo, niin, että <supräti> sanoo. Ei jotta tullut sitä tuota munnaa, tuohon <tuhun> vaan niin tuulettumaan, niin mitä jotain pitää tehdä. No, siinä jottaista sitä tosiaan tapahtuukin siellä. <tuhun> ja, ja tuota, äh, <tuhun> sit, joo, Ma Mario on nyt aika syvä, syvällä niin kuin tässä gameissa. Ja tämä Big Teams kertoo Marionille tämmöisestä tilaisuudesta, että hei Lady Marion, hän kutsuu häntä Lady Marion, että <tuhun> ensi perjantaina on tämmöinen isompikin häppäri, että sulla saattaisi olla niin kuin jotain tarjolla siellä sitten ensi perjantaina. Mario on vähän epäilevä, epäilevä mutta, mutta tuota, äh, Kama sitten kuitenkin, Joo, niin hän kuitenkin sitten sillä seuraavana perintänä palaa tänne. Täällä on muun muassa elokuvaohjaaja Darren Aronovski, yksi näistä tuota jätkistä, ja muita tämmöisiä ah. niin pukumiehiä, rikkaita miehiä on tuota siis kattelemassa täällä rahaa heittelemässä ympärissä, kun täällä tuota Lady pyörii, pyörii tuota, äh, siinä porukan keskellä, ja, ja siellä muun muassa on, on Dildo yksi yhtenä osapuolena mukana. Ass to ja, ass. Ja ass, ass kla elokuvan klassinen huuto siellä, se oli musta niinku ihan ad libattu tähän, eli siis joku mm. huutaa mun se ass to ass, niin sitten nyt voi jokainen päätellä, että mitä siinä täytyy tehdä, mutta meininki, meininki on aika ja moista. Vittu meininki. Kyllä, ja sitten mitä nyt tosiaan Marion tästä niinku saa, mitä Big Team on hänen luvan, niin hän saa, hän saa sitä herskaa, mitä hän, mitä hän kovasti haluaa. Et tässä on ihan se tosi likainen meininki kyllä. Saran, sitten toisaalta tämä Saran, eli tämä Härin äitin, äitin tuottaa, sähköhoito jat, jatkuu ja jättää sitten Saran tämmöisen niin katatonisen Hänelle, Hänellä niinku on se ruoka ja niin kuin Juuso sanoi, niin hänelle sitten oli, oli pakko ruveta käyttämään tämmöisiä vaihtoehtoisia niin hoito, hoitomenetelmiä. Olisiko ollut vaan niin semmoinen vierottautuminen niistä huumeista, niin mitä olisiko. olisiko ehkä ollut mahdollista? Ei. Ei vissiin. No joo, Sara joutuu sitten sen tilaa ja tota, tämä kaihystyttää näitä hänen ystävien Aadaa sekä Reita, jotka, jotka tulee, tulee katsomaan Saraa tänne sairaalta. Hän on sanonut kuulla, että Sara on tänne joutunut, he tulee katsomaan. Sara on siis niin kuin laihtunut, hänen hiukset on silleen niin kuin lähtenyt, ne on tosi lyhyet vaaleet, hän on ihan kalpea ja Katteleva, näin, ja tuota, nämä sitten purskataan myös tämän sairaan ulkopuolella itkuun, hänen ystävänsä, ja louduttavat toisiaan, mm. aika paska, paska ja, ja tässä on. on se, että kun se aikaisemmin sanoo Sarah, että kun se jotenkin kaipaa sitä, että he, että ne, tai sanoo, että ne se ystävät siinä tosi riipasevassa monologissa, mikä hän piti silloin Harrylle, että se sanoo, että kun että kun eihän ne ystävät niinku tarvii häntä. Että se on ero siinä, että, että kun ei poika asu enää kotona ja aviomies on kuullut, että kun he niinku yeah. tarvis tätä Saraa, niin mutta ei nämä ystävät tarvii. Ja sitten se puhuu siitä, että mitä se haluaa, että nämä ystävät niinku ihailis vähän häntä tai jotenkin osoittaisivat semmoista, että ne niinku katsoo, että vau wow, Saraa, niin sit tässä se niinku nähdään, että sillä oli oikeasti niinku, se oli tärkein olisi sen kaverin. Joo, täällä sitten palataan, palataan tässä tänne äijien, äijien luokse, ne on sillä, no, tässä ei minusta niinku tarkemmin ehkä selitetty, että missä hän niinku on, mutta jossain mm. täällä niinku New Yorkin ja, ja sitten tämän Floridan välillä tosiaan tällä matkalla, kun he on, he on pidätettyinä, niin tuota, siellä sitten niinku testataan heitä semmoisella niinku valolla laittaa silmiä, kysytään, että oletko työkykyinen, pystytkö yes. katsomaan tänne, pystytkö tehdä töitä. No, Tyron läpääsee tämän testin niin sanotusti, Harry ei, se käteenkin sinne kosketaan, taas se vilahtaa sinne, se vitu L käsi se kaatuu maahan ja taas tuli semmoiset vilun väristykset. on kylmät väreet, kun se silmä, silmä, kun käsi ahistaa tosi paljon. Ja, ja tota, äh, sitten se tulee vähän tämmöinen, totta taas mennään eteenpäin, Harry sinne joutuu sairaalaan ja sehän ehkä siihen sitten amputoidaan tästä kyynärpää ylä, yläpuolelta. Jäällä, se, minkä. se on ihan se on niin tota, kuoliosta, että se joudutaan amputoimaan ja, ja tuota, hän sinä heti, heti herätessään tästä niin kysyy niin Marionin perää. tai hoitaja yrittää sille sanoa, että kuka Marion? Hän on ensimmäisenä, kuka Marion? Sitten seuraavalla lausi, että joo, kyllähän tulee. joo tulee, tulee. Tulossa. Niin vähän silleen, että ei vittu oo, ja sitten härikin alkaa tämän juomaan sinne, että tämä todellisuus alkaa iskimään, hän sinne sitten myös murtuu uudestaan, uudestaan kyyneliin, kun tajutessaan, että Marion ei ole tosissaan tulossa tänne hänen luokse, että hän on niin kuin, Kusessa. Tyron sitten joutuu, koska hän oli työkykyinen, niin hän joutuu vankilassa kovaan fyysisen työhön, työhön niin kuin hommiin joutuu, mutta kohtaa siellä myös niin kuin henkistä väkivaltaa ja suorallista rasismia. Siellä on tämmöinen, se näyttää tämmöistä rasistista, rasistista vartijaa muun muassa, joka oli muuten tämän uudelleen kirja kirjoittaja Hubert Shelby Jr. Ah. vartija tässä, kyllä, kyllä, sinä on kirjalla ja käsikirjoittajakin päässyt niin tuota pieneen rooliin, niin tuota, sitä häntä kuvataan muun muassa hetki siinä, Tää tuota, elokuva tuota niin elokuvan ekstroissa enemmän, on kolmen minuutin setti, tai ei kestä Tämä, tässä elokuvassa siis, kuin ehkä 30 sekuntia, sinne ekstroissa on semmoinen kolmen minuutin setti, missä se sättii tätä Marlon oh, Veijanssia yeah. ja koko niin kuin, putkeen vaan, se tietenkin luuttuu sitä lattiaa sinne, että paska vitu meininki on. Joo, ja sitten sitten Tyronilla, sen lisäksi, että hän tosiaan kärsii tällä vankilassa, niin hän kärsii siis tämmöisestä tuskallisesta tästä heroinin vierotusoireesta niin samaan aikaisesti. Joo, eli nyt me ollaan nähty, että Harry makaa sängyssä äh, ihan paskana. Tyrone on mennyt illalla sänkyy ja on ihan paskana. No sitten, katsotaan mitä sille Marionille kuuluu. Hän on ollut tosissaan täällä äh, ikävissä iltamissa, eli siellä on ollut mm -hmm. tämmöistä orgiatyyppistä meininkiä ja hän on Jep. joutunut tekemään siellä aika kyseenalaisia asioita, että hän on saanut tätä doppiä. Hän menee myös pökköttä, menee sohvalle ja pitää tosi tyytyväisen näköisesti semmoista pussista kiinni, missä on herskaa. Ja hänellä lattialla on hirveästi näitä niinku, tämmöisiä luonnoksia, mitä hän oli tehnyt näitä niinku, vaatesuunnitelmia. Siinä on niitä papereita rytyissä ja ihan paskassa ja näin. Mutta ö, hänellä on se niinku, huume Huumeet siinä kourassa ja hän näyttää niinku tyytyväiseltä, mikä tosi brutaalisti osoittaa sen, että Harryn ja tämän Marianen välillä ei ehkä niinku ikinä oikeasti ollut mitään, että se oli vaan se doppi, mikä saa heidät niinku pitämään sille yhtä, koska Marianne ja. ei ole niinku antanut vittuukka Harrystä sen jälkeen, kun kyllä oli vähän sitä. kränää ja Harry ja Tyron lähti muualle, niin kunhan saa vastaan ainetta, niin kaikki, kaikki on kuitenkin hyvin. Ja Siinä sitten tässä nähdään, kun jokainen näistä meidän neljästä päähahmosta, Sara, Marion, Tyrone ja ö, tota Harry, niin kuin kääntyy sikioasentoon. Niin kaikki pötköttää mm. ja kaikki menee niin kuin, eikö se mene kaikki niin sikioasentoon? Koska... Joo, kaikki menee sikioasentoon. Kaikki menee niin oikealle kyllä sikioasentoon. Eli siis Sarah täällä sairaalassa, Juu. Marion kotona tämän herskapussin kanssa, Tyrone Tyron vankilassa ja sitten Harry, toinen Cold myös, myös, täällä sairaalassa niin käsi amputoituna. Gold fart. Kulta, kulta. Ah, meillä ajattelin niinku kultapieru. Gold no. fart. Gold farb. Tota, joo, niin, ja sitten tässä oli ainoa, ainoa ne niinku joka, joka niin näytetään siinä samalla, mm. samalla kuin tuota, Tyron, joka kääntyy oikealle kyllä se sikiasentoon, mm. niin siinä näytetään sellaista kuvaa niinku kuin, pikku Tyronista ja hänen äitistään. Mm. Että se on, mitä me tästä niin kuin, tästä luin että, että Darren Arrowski oli itse niin kuin, viitannut tällä siihen että, että hän, hänen näkemyksen mukaan mm. hän uskoo että Tyron on ainoa joka näistä neljästä voisi niin kuin, selvitä tiedätkö, tästä, eh, niinku tästä, tästä kierteestä, mihin he on ajautunut, koska Tyrell on se, se muisto niin tästä hänen tota, mm. rakkaasta äitistä, joka hän on menettänyt lapsena, ja hän niin kuin, yrittää saada, saada sitä niin kuin, kiinni, kiinni, että Joo. hän olisi ehkä niin kuin, ainoa, joka voisi tästä selvitä. Mutta, ja hänellä mutta... on se ehkä ainoa sellainen ajatus siitä, että hän haluaa pyrkiä parempaan, koska hän oli vähän niin kuin äitilleen tämmöisen lupauksen tehnyt tai jotain vastaavaa Joo. Kyllä. No, mutta tämä elokuva ei ole ihan vielä ohi. Nähdään vielä viimeiset kuvat ennen kuin tämä päättyy. Nimittäin nyt me nähdään tämä Sarah Saran siellä sairaalavuotteessa, hän katsoo niin kat, kattoo kattoon sillä katto, katto. Niin kuin tyhjällä katseellaan. Ja sitten me ruvetaan kuulla, että taas tuttua hälinä ääntä, se on se televisio-ohjelma. Ja hän näkee niin kuin siellä katossa tämän TV-ohjelman, mitä hän on TVstä katto. Ja taas kerran hän niin kuin, hänet kuulutetaan siihen ohjelmaan tässä punaisessa hienossa mekossa ja sinne tulee Tota, Sarah ja hän niin on tää televisio-ohjelman voittaja ja sit sinne tulee Harry eli hänen rakas poikansa joka ei ole huumeaddikti vaan hän on niin kihloissa ja hän on menestyksekäs ja mm -hmm. siistiä eli tämmöinen mitä Jep. se äiti varmasti halusi että Harry olisi ollut Jep. ja se tulee siihen niin äitisen luokse tässä kuvitteellisessa tilanteessa ja sitten Sarah ja Harry halaa toisiaan siinä sille hyvin rakkaudellisesti siinä niin kuin TV-ohjelman, eli tämän Saran sen nähdä, mm. miten se tuu oleva vähän hymyilee, kun se katsoo sinne kattoon, ja sitten me nähdään tämä heidän halaus, ja elokuva päättyy sitten siihen. Eli ihan surullinen loppu, ei saatana. <laughs> on, ei käy kiistäminen, on. Ei vittu. On. <laughs> Joo, no, nyt me lähdetään arvosteluhommia, otetaan sitten elokuvan suosittelija Stefu taas ääneen tekstin No niin tuttu tyyliin katellaan että mitäkä internetissä on, on sanottu unelmien seilun ja sit It's tosiaan It's time kyllä, kyllä, ja joku se aika synkeissä meningessä meningeissä tämäkin, se tota, elokuva läpi käyntiin, joo, Stefu pääsee kohta myös ä, tällä kertaa meikäläisen äänellä, ääneen niin sanotusti, ja sitten tosiaan Juusin ja minun arviot myös. Meikäläinen aloittaa nyt täältä tota, kertomaan IMD, me ei ihan päin helvettiä, IMD, Internet Movie Databasesta, täällä on, tota, paljon, paljon on käynyt käyttöä arvioimista arvioinut elokuvaa, 24 vuotta vanha elokuva, niin toki on kerännyt jo arvioitakin tulemaan, 895 000 käyttäjää käynyt arvioimassa ja keskiarvo on 8.3 kautta 10, uh, eli siis kova, arvosana on, on tuota, uh. unelmien täällä, täällä. Metascore, siinä tullaan pikkusen alaspäin, mitä toi, toi 8.3 on. Metascore on 71, perustuu 32 arvioon, mitä on tuo metacritic.com-sivuston kautta. Rolling Stones, in Peter Travers satapinna, Philadelphia Inquiry, Desmond Ryan satapinna, New York Postin Jonathan Foreman 88, sitten iso, tulee iso hyppy alaspäin, Willis Voice, Michael Atkinson 70 ja San Francisco Examiner, Wesley Morris 63. Me, voin, me otan nopeasti nyt me tätä, mutta tässä on nyt semmoinen niin lyhyt teksti, tuota, Rolling Stonesin Peter Travers, mm. sitä, joka on antanut sata pinnaa, niin me luen tämän. Okay. No one interested in the, power, po, in the power and magic of movies should miss it. On täällä niin kuin hän, hän sanoi tästä elokuvasta ja antanut tosiaan sata pinnaa tälle. Joo, oh, uh, Rotten Tomatoesissa Pre Certified merkki mm -hmm, mm -hmm. Mm -hmm. klassikka leffa, mm -hmm. kriitikot antanut 78 pinnaa, sadasta siellä oli 139 kriitikkoa, eli jotakuinkin samaa mitä tuo IMDB-metaskore aika, aika siellä samoissa, ja katsojat 93 prosenttia sadasta ja reilu 250 000 ihmistä arvioi, eli tämä on niin kuin valtaosalle siinä... tämä vittu napsuu tää elokuva. Siinä, siinä on, jo otantaa oikeasti. Siinä oh. on aika moni käynyt sielläkin antamassa ääni. Se kritikoitakin oli noin, noin, monta siellä. Kyllä. Mutta, ota, Kyllä. Siinä, siinä, on, siinä, on, jo otantaa. Sitten mulla on tällä kriitikoiden niputus, kun semmoinen löytyy. Eli kri mm -hmm. kriitikoiden semmoinen yleinen mielipide, joka on tälle niputettu. Ja se kuuluu käännettynä näin, että vaikka elokuva saattaa olla joillekin liian intensiivinen sulatettavaksi, upea näyttelijätyö ja synkkä kuvasto ovat vaikeita unohtaa. No. Se antaa, että ei ole vittu alle, alle kirjoitus siihen, Hei, ole hyvä. Jotka jää jää kummittelemaan. Joo, me sanoin nyt tähän väliin siis se, mitä me sanoi että, että me olen siis tämän nähnyt tänne alkuun, joskus vuosia vuosia sitten, että en, en, täysin muistanut no, no, ne hirveimmät kuvat oli jäänyt, jäänyt mieleen kyllä niin kuin, ja jää nytkin pyörimään kyllä päähän. Eikö tämä ole juuri sinulle ekaa kerta, kun katsoit? Oli, oli, oli. oli, oli ekaa kerta. Mutta ei tämmöistä iljettävistä kuvastoista, kun näitäkin on tässä lähiaikana meillä ollut, niin kumpi me. on iljettävämpi tuo vitun käsi vai se, se kuva thinking että, of kun se laittaa se örkkimälliin niin se suoraan sen kädet aika paha. Kyllä me sanottua käsi, se on niin hirveän näköinen, se on ihan kamala näköistä. Että jos kun miettii, että, että kun se on, niin kuin... minä tiiän, että se ei ole siellä, että on kädessä, mm -hmm. mutta kun se on niin kädessä, kun se mm -hmm. örkin mälli on niin vaatteessa, että se on niin pesterissä. Mm -hmm. No sitten toki lusin sormessakin. Aika pahoja on mulle, mutta kyllä tuo käsi, niin kuin vetää vielä pidemmän korin kuin Örgin I think of Seuraavaksi tuota, otetaan, katsotaan, mitä, mitä meidän suosittelija Stefu on sanonut Ulle no, selumessusta. ja sitten pääsee Juuso, Juuso kertomaan oman mietteensä, ja sitten meikäläinen viimeisenä. Puh, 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 puh. Mielestäni elokuvien tarkoitus on herättää tunteita, oli sitten iloa, surua, kauhua, jne. Tämän elokuvan kohdalla ne tunteet ovat ahdistus ja epätoivo. Tämä on yksi parhaita elokuvia, mitä olen nähnyt, mutta myös sellainen, mitä en mielellään katso uudelleen. On vähän ikävä tunnelma. Meidän lempitermiä käytti se, Stefu. Juusan kanssa käyttää, kun tulee biifiä ja kesken jakson, niin ikävä tunnelma. Voi, on vähän ikävä vähä tunnelma Joo, mutta, mutta, joo, tässä Stefu jatkaa vielä loppuun. Arvosanaksi antaisin 8,8 kautta 10. Oh. 0,2 pinnaa pois sen takia, koska on ihan fyysisesti paha olla jälkikäteen. Ihan legit syy, kyllä, mutta kova arvosana 8,8 kautta 10. Pyydettiin on. siis 4-10 asteikolla taas arvosana, niin 8,8 on kova. On. Me voin ottaa tähän Stefuun perään erittäin hyviä pointteja Stefulla ja tartun noihin myös kiinni tässä. Öö, otetaan aika vähän plussia. Tämä on helveti hienosti kuvattu ja leikattu elokuva. Mm. Öö, miten voittiko tämä leikkauksesta jotain palkintoja? Me en ole ihan, ihan varma luinko me jostain tämmöistä tai muuta, mutta tämä on leikattu tosi hienosti ja tässä on Op. yllättävän paljon erikoistehosteita tässä leffassa, mitkä on toteutettu mielestäni tosi hienosti ja myös mm. sytyisille. Tässä tuli vähän. Uh, Eternal Sunshine of a Spotless Mind fiilikset joistain kohdista. mielestä tuo on erikoistehoisen game. Siinä oli jotain mm. semmoista vähän niin kuin samankaltaisuutta, mistä minä tykkäsin. Uh, tämä elokuva oli sekava, mutta minulle on tärkeää se, että siinä on kuitenkin selkeä juoni, selkeä lanka, mitä seurataan. Mm. Tässä se oli, niin se ne tuki toisiaan tämä sekavuus, mutta myös se niin kuin eteenpäin vievä juoni. Ellen Burstin oli oikeasti ihan vituu. Se hyvä. oli tänne elokuvan tähti. Ihan niin kuin, se mitä Saku sanoi, että ei saanut Oscaria silloin, vaan sen sai Julia Roberts. Fuck Roberts. Julia Roberts. Ihan ryöstö. Olisi mennä Ellenille. Oli ihan uskomaton. Tämä oli hyvin ajatuksia herättävä elokuva. Jätti paljon, niin kuin jäi paljon pyörimään päähän, kun näki. Joo. Ja sitten me laitan plussalle tämmönen, että Tässä oli vähän tämmöistä jokerityyppistä estetiikkaa, mitä Jokeri on yksi minun suosikki elokuvia 2019. 19, syksyllä. 19, 19, 19, joo. Vähän sama, tiedät sitä, että katsotaan tämmöistä TV-ohjelmaa ja sitten haaveillaan siihen pääsystä ja on tuommoista syrjäytyneisyyttä ja jotta aineiden käyttö tämmöistä, niin mulla tuli vähän joo. semmoinen samaa fiilistä, mitä niin tässä 2019 Todd Philipsin Jokerissa oli. Niin sitten me vaan pistin mm. sille merkille, että tämä oli ihan hauska. Ö, miinuksena, tätä ei kato mielellään. Ei niinku todellakaan. Sen allekirjoitan. Me en halua nähdä tätä oikeastaan enää ikinä uudelleen, vaikka me tykkäsin tästä. Tämä realistisuuden karuus kolisee ihan vituusti ja tässä tulee huono olo. Mm. <laughs> ihan niinku oikeasti. Tiedätkö, se että se vähän niinku kuin unoht, että se on elokuva. Se vähän niinku jopa silleen uskot aika ajo, että nämä ihmiset on oikeita. Ja ehkä se jotenkin rinnasta siihen, että kun sen tietää, että tällaista on. Niin. Niinku. niin, niin sitten se jotenkin siitä tuli vähän oikeasti outo olo. No. Mutta tämä elokuva ei ole niinku miun minun mielestä kuitenkaan mikään sellainen mestariteos. Että on sellainen ihan uskomattoman ylistetty elokuva, että on niin kuin parasta elokuvaa sinne mm. ikinä. Minulle tämä ei ainakaan sitten niin silleen ollut, että mä olisin ollut silleen, että tämä on ihan vitun hyvä vaikka tämä oli tosi hyvä. Mutta ei, ei minulle, tästä ei tule semmoinen, että okei, okay, me ymmärrä, miksi tämä on klassikko ehkä tyyppinen fiilis, vaikka me mm. niinku, ymmärrä, miksi tämä on jollekin varmasti sellainen, <coughs> esimerkiksi Stefulle, mitä tässä perusti, niin. mutta minulle <coughs> tämä ei nouse. Mutta me oli antamassa tälle elokuvalle 7.3 kautta 10. No. Mutta me nostan sitä 0.2 sillä, millä Ste Stefu otti alaspäin. Ja samasta syystä, kun Stefu sanoi, että tästä tuli vähän ikävä tunnelma ja, ja, ja outo ja. olo. Ja sitten Stefu sanoi sitä, että miten hyvä elokuva on se, mikä herättää tunteita. Näin. me nostan sen 0,2 sen takia, että kun me käytin ja. tuo juonen loppu, niin mulla hmm. tuli se sama olo, kun me katoin sitä. Eli se, semmonen, se palautui se hyvin tai silleen, että vittu, tämä on niin raaansurullinen surullinen tämä elokuvan loppu. Ja se tuli se tunne, semmoinen Nei. palaa tähän, semmoinen vähän huono olo, että vittu tämä loppui ikävästi, niin joo. se on mun mielestä kyllä hyvän tarinan ja elokuvan merkki, niin mä nostan tämän 75 kymmenen. Ehdottomasti se hyvä teoksen, teoksen merkki. Me katsoin tuota, kun puhuit tuosta leikkauksesta, siis jäätävän mm. hyvin leikattu, mitä niin normaalisti tässä, no tämä on noin suurin piirtein 100 minuuttia pitkä, että mm. leikkauksia, 600, 700, mitä leikkauksia, jo 6-700, mitä meillä luin, niin tässä oliko, oliko tässä siis yli 2000, oliko se 2200, me laitoin sen yli, ei kun leikkauksia on yli 2000, niin normaalisti jos se, niin se oli 6 ja 700 väliin suurin piirtein, tässä olisi tosi, niin. tosi paljon, tämä on hienosti, hienosti leikattu semmoisella niin. tykityksellä. Niin. niin kun tässä oli just idea se, että tai kun lui, että se leikkaus, niin kun, että miten sekin voi olla just muoto, että miten sillä Joo. tuoti sitä, että kun se, varsinkin kun asiat alkoi eskaloitumaan, niin se sitä, että vittu oikein mistä ei saa kunnolla kiinni, se vaan koet ja näet asiat mutta se, niin kuin, saa tarrattua oikein mihinkin, se oli niin kyllä vituu, Jep, mutta ainakaan niinku, ää, mitä katoin, katsoin niin näitä palkintoja, mitä on voittanut, niin ei ole, täällä on Sound Editing, Motion Picture Sound Editors usa palkinto, ää, siinä on ollut ehdolla 2001, mutta sen sanon, me, me en, en halua sitä biisiä, mikä tässä oli, siis ää, tässä, sen sanon heti kärkintähän tämän arvio, että tämä Lux Aeterna Clint Mansellilta ja Kronos ja Quartetilta, joka on tehnyt tämän elokuvan musiikin, tämä on yksi parhaista elokuvasäveilyksistä, mitä on. Tämän elokuvan tunnusmusiikki, saatte tietää, mikä tässäkin moneen otteeseen soi, eri, eri eri, tosi monella variaatiolla vielä niinku niin sama biisi, en muistanut, että siellä oli niin monta versiota, mutta yksi parhaista elokuvabiiseistä, elokuva biiseistä, mitä, mitä on, mutta en hyräile sitä nyt tässä, koska mulla menee aina ihan pitkin vittua, kun mulla hyräile, ei hyräile, sävel, sävel korva, enkä hyräile, kun mulla menee aina ihan pää helvettiin. Just tä. just Just tää, se, se ei kun sulla on tuota korvaa. Me ollaan, me ollaan, ihan päin helvettiä, mulle nauretaan vaan somessa ja netissä ja TikTokissa, kun me niin, niin enpä sitten hyräile enää mitään. Monet, urheilujoukkueet käyttää tätä tuota, tuota, Ja sitten se on kyllä, tosi paljon YouTube, YouTubeen kulta-aikana, eli kun kymmenen vuotta sitten, kun YouTubeen mm. videoita oli semmoiset jotkut, että Five most haunted places on earth. siinä niin on niinku puhetta, vaan on vaan tekstiplansseja. Niin sitten sinä soi joku tää, just niinku tää. Joo, joo, Se on, se on helvetin hyvää. Öö, siis joo, tosis, aika paljon toista samaa, mitä, mitä tota, Juusa ja, ja Stefukin. Siis ei tosissaan ole todellakaan mikään niinku hyvän mielen elokuva. Ja minusta se oli, niinku mitä sanoinkin jo sinne jakso alussa, että siis hyvin kyllä niinku oikeasti tiivistetty, että niin kuin, ehkä paras elokuva, mitä et halua nähdä enää niinku ikinä. Oikeasti sille niin, niin se raffi. On, se on <laughs> oikea, oikea, oikeasti niin, sanoin, että on, nä, katon nyt itse niinku toista kertaa, sitä ekaisesta kerrasta on siis vuosia, ja nytkin kyllä aion pitää pienen tauon, että niin kuin, katson Tämä on hyvä, hyvä elokuva. Koko ö, pääosa nelikkoa, mutta siis kaikki on tosi hyviä. Tosi hyviä siis niin kuin Oscar, Oscar-voittajat, Burstin Leto, Connelly ja ehdottomasti siis Marlon Wayans myös varmaan hänen, hänen niin kuin parhaita, parhaita rooleja. Ellen Burstin on ihan sairaan hyvä, se on oh. todella hyvä. Tässä on yksi parhaita niin näyttelijäsuorituksia, mitä on hetken niin katsonut. Niin hän myös sanoo, että vaikka just manaaja ja tällaista on niin hänen ura iso juttu, niin hän oli myös itse sanonut, että tämä oli se, mikä hän kokee niin kuin omaa uran tähtihetkeksi. Joo, no, no. en, en ihmettä, että tämä, se on kyllä... Niin kuin olisi, olisi ansainnut enemmänkin muista niin tunnustuksia, no tunnustuksia juu. tästä. Joo, siis tuo leikkaus, missä nyt puhuttiinkin, siis hienosti, hienosti leikattu, musiikki, musiikki toimii. Se on musta niin kivaa, kiva, mistä puhuttiin kanssa itse aiemminkin, että, että on tosi hankala, hankala laittaa, että niin johonkin tiettyyn aikaan taas se tulee semmoista, niin kuin, hmm. siinä mielessä niin itselle tulee semmoinen hyvä en voi sanoa, että se nyt semmoista eskapismia tämmöisen elokuvan kohdalla, missä käytetään kovia huumeita ja näin poispäin, mutta tuli taas hetki semmoinen, että pääsi johonkin aikaan, joka on joskus ollut, mutta on tosi hankala laittaa itse sille johonkin tiettyyn, tiettyyn hetkeen. siinä, välillä, siinä mielessä, siinä kyllä allekirjoitan myös sen, mitä Darren Aronofsky itse sanoi, että semmoinen ajaton story, että voisi olla, vois olla, mihin, mihin aikaan vaan, vaan sijoittuva. Öö, joo, siis me tykkään tästä elokuvasta. Tästä semmoinen hyvä, hyvä paketti vedetty siihen noin tuntiin 40 minuuttia suurin piirtein. Ei ole, niinku, ei ole hirveästi mitään ylimäärä, ylimääräisyyksiä tuossa. Tuota, ja arvostan kyllä elokuvia, mitkä uskaltaa, tai mitkä uskaltaa sitä lop, lopettaa tälle, niin asiat on ihan päin helvettiä. Kaikki ei, kaikki niinku, ei aina niinku mene hyvin, niin se elämässä... Et ainut se on onnellisuus, menee. mikä me, semmoinen I tai niinku onnellisuudet, mitkä me nähdään, on se, että kun se Sara on ihan vitun sekeleissä ja se näkee tämän kuvitelman, niin sitten nä- hänessä nähdään se pieni ilo. Ja sitten kun Marionilla on sitä dopea vitusti, niin sitten nähdään se ilo. Mutta muuten kaikki on ihan päin reikki. Joo, niin kyllä tämä tämmöisten niinku, tuota, öö, Huume, huume leffa on näin sellaiseksi olisi niinku, <laughs> ad, niinku parempi, parempi tuota sanonta, niin ihan niiden kärkipäähän kyllä menee. Varmaan kaikkia, jotka kärsivät niinku jostain addiktiosta, oli se sitten niinku, äh, jo, vittu, alkoholi tai, tai huumeriippuvuus tai vittu, makeiset tai sokeri, se, se, se on paha, paha addiktiota aiheuttua aine, tai aiheuttua tai televisiota, mikä sitten onkaan, pornoaddiktiota, mikä onkaan. Niin mm. katsoa tämä elokuva kyllä, suosittelen. Juh suosittelen kyllä niin kuin ehdottom ehdottomasti. Ja sitten äh, mulle tuli itse, kun puhut puhuttiin aiemmin pelkojen pelkoja inhoa Las Vegas, niin mä itse rupesin miettimään tässä, kun katsoin tätä elokuvaa, että tämä on aika hauska semmoinen niin kuin, äh, vastin pari taas sille siinä mielessä, niin kuin, että siinä on, te, että se, on niin kuin, se tarina luotu semmoiseen hauskaan, hauskaan sekoilumaailmaan, niin. Niin kun käytetään tämmöisiä aineita, ja tosi paljon käytetään niitä aineita, Et, mutta siinä on niin kuin ne, ne, hauskat hetket, selkeästi semmoinen komediallinen, komediallinen, ote, kun tässä ei sitä niin kuin, Ehkä ne yksi-kaksi kohtaa, mitkä on just silleen, silleen, kerran sanot silleen, Ja muuten ei ole niinku mit, mit, vakavalla, vakavalla. Se, hän on hän se on kuitenkin se on niin äh, komediaväätö elokuva. Niin on, vaan, niin on, te... on, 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 niin tämä toimii niinku sellaisena vastinparina, että tämä menee niin puhuta sinne sen draama-elokuvan puolelle. puolelle. Joo, äh, siis mun tekisi vielä antaa vielä varmaan niinku parempikin arvosana, mitä me nyt tuun niinku antamaan, mutta tämä on jotenkin, kaksiteinen miekka taas, tämä on tosi, tosi hyvä kokemus, kokemus katsoa tietyn välein, pitää, pitää kyllä taas jonkinlainen tauko, niin kuin sanoin, mutta sitten kun tämä on niin raffi ja, ja rankka kokemus omalla tavallaan, niin sitten joutuu vähän tiputtamaan arvosanaa. Mennään ihan nyt niin kovaa, kovaa kuin tuota Stefu, mutta en tuu sit sinne seiskalla alkoa niin kuin juuso. Me tuun tuohon teidän väliin mun arvosanon kanssa. Mä annan tälle 8.2 10. Tää on kyllä hyvä elokuva ja suosittelen kyllä ehdottomasti kaikkia näitä kattovaa, jos on vielä ehditty unelmien sielumme sua Erittäin kova. Me halusin sanoa tuossa, kun puhuttiin, että elokuva, tietysti tämmönen että mikä oli hyvää, mutta mitä sit vittu hallun nähdä uudelleen. Me mietin, että jostain mitä me ollaan katottu, mistä me ollaan tehty jakso, niin jostain on tämä sama fiilis. Ja siitä on ollut jotain niin kuin vähän samankaltaista puhetta. Me kävi näitä niin kuin läpi tässä, että mikä vittu se oli. Niin. Minä tiedä, tässä kohdalla mulla vaan tuli se, että oliko se tämä, eli Bone Tomahawk. Joo, joo, siinä oli niitä niin ra ra Raffea settejä. Niin, että et se eikö et siinä tullut vähän semmoinen, että, tuli. Et, että vittu, sitä ei kyllä halua nähdä niinku ihan hetkeen. Tuli kyllä sit, on niinku... Hyi vittu! on tämmönen niin tuota, kyllä kun on liian, liian rajuja settejä, tulee semmonen, että oi perkille, että ei nyt... nyt Pitää päästä katsoa jotain hassutusvideoita. Niin, YouTubesta ja Darvaa Ihan se kaatu. Kyllä, joo. siis hyvin mahdollisesti ehkä olla Bon kanssa puhuttu niistä samoista aiheista. Huhu. No mutta hei, nyt otetaan pikku kevennys tähän loppuun. Jätetään, taas... Oota, mikä se nyt olikaan? Mä en taas katsonut, miten se lausuttaa. Unelmien sielun messu. Puhutaan re vaan helpompi. Re Requiem for a dream. Vähän kuin sitten King in the castle, king <laughs> in the castle, Recurium for a dream. Very, a pain very in nice. my assholes. Very nice. <laughs> yeah, very nice. A pain in my assholes, yes. Ah, ja sitten kun, kun ne puhuu, ne on siellä illalliskutsulla, ja sitten kun se soittaa poliisti, sitten se on silleen, että, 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 miksi se soitti poliisti, karkasko se se... <laughs> Veli, eli poika vai mikä se oli että se <coughs> mieskö se oli, joo, no, nii, Borat, Katottiin Katsottiin, leffat, jotka katsoi ja sinäkin katsot, se on tämä mm -hmm. sivusarja, mitä me teemme, ollaan tehty pari jaksoa, me katsottiin Borat, ja sinä voit katsoa itsekin Borat ja laittaa meidät sun korviin vähän niin kuin kommenttirainaksi, ja kuulet kun myö hiihitetään niille jutuille ja näin. Niin Kyllä, sen sitä ja. ja Borat ja edeltävä LKJSK-elokuva, tota, niin Drag Me To Hell laitoin just instagram storyt. se on poistumassa kohta Netflixistä, nyt Aha, laittakaa kohta se kat laittakaa se kohta katselua ja sitten laittakaa leffu, kun jakso pyörimään siihen taustalle. Joo, mutta niin, nyt otetaan kevennys ja tätä unelmia sielumessu taakse. Ja nyt on hieno hetki luvassa, kun tulee tämä leffututka suosituo osio, johon Stefu suostui vastaamaan. Eli elämän elokuvina! Elämäni Elämän Yes, eli lyhykäisyydessä, tiedän, että tiedät mikä vittu tämä on, niin tää on semmonen, että me kysytään meidän vierailta aina viisi viis kysymystä, joihin vastataan jollain elokuvalla. Kepeämielinen, saa perustella vähän, jos haluaa. Ö, tää on siistiä, huikea juttu. Ja Stefu, koska Stefu on bossman, päällikkö, niin Stefu oli sille, että no totta vittu, se me voi vastata näihin teidän typeriin kysymyksiin. Niin nyt me käydään nämä läpi. Nämä kysymykset on aina samat. Ja jos ei haluaisit vastata näihin myös että me reagoi. Me ei siis katsota näitä vastauksia ikinä aikaisemmin. Me niin kuin vaikka on tullut tekstimuodossa, niin me pidetään nämä piilossa, että me ei nähdä niitä. Öö, niin, niin tota, me kyllä, et... siis, me katsoin siis Stefun niin viestit ja kiiti häntä siis viestistä, Juu. kun hän laittoi, mutta näitä eläminen elokuvia me ei niin katsota, koska Juu. ne ei, me halutaan pitää yllätyksenä. Kyllä. Niin tota, jos haluat, että me reagoidaan sinun elämäni elokuvina vastaaksi, niin suosittelipa leffaa ja katsotaan, että milloin tehdään sinun leffasta jakso. Mutta ensimmäinen Jep. kysymys kuuluu, elokuva, jonka haluaisit nähdä uudelleen ensimmäistä kertaa. Ja tähän Stefu on vastannut, oi joku pätkä onnenpäivät. Taru Sormusten herrasta trilogia. Ihan vaan, koska <coughs> kyseinen trilogia on kokemus, elämys ja spektaakkeli. Vittu, my man, <coughs> Stefu, vittu. <coughs> ei, niin yes. Noin 45 minuuttia sitten että no niin, ei puhuta Taru Sormusten herrasta, kun tulee ja vaan, mutta sitten tuli tähänkin jaksoon uudemman kerran vielä mukaan Lotri-trilogia. Yes. Kiitos. Kiitos Stefu sinne pikku vastapaino sitten Valterille. <laughs> Valteri sanoa tähän paskat elokuvat en ei <laughs> niin ole ei Sano. Olla kaverita, ei olla väleissä. Niin sanoo. <laughs> Mutta kiitos Stefu, erittäin hieno vastaus. Hyvä Stefu. Hyvä, mieltä. Steffu. hyvä Steffu. Toinen kysymys, jota me joka me tässä osiossa esittiin on elokuva jonka katsoisit ensi treffeillä ja Stefu on meille vastannut näin. Ensi treffeille kannattaa tietysti valita elokuva, jonka tahtiin voi vähän ehkä kis-kis-kisutella. If you know what I mean. Kyllä, jonka tahti voi vähän kis If you know what I mean. Ja jos kisuttelu toimii, niin leffa kannattaa olla sellainen, jonka on nähnyt monesti. Eli haittaa, jos jää kesken. Vittu, brilliant mind. Näin ollen valittakoon vaikka vuoden 87 klassikko Predator. Hyvä okay. vastaus. Voiko sen tahtia kis, kis, kis suutele, kun on silleen... Niin. Sitten sä vaan... Oh, <laughs> Vähän eri tavalla tolleen <laughs> <laughs> Joo, hyvä vastaus. No niin, kolmas kysymys Joo. on elokuva, joka saa sinut itkemään tai herkistymään. Ja tähän Stefu on vastannut Leijona kuningas ja La La Land. Leijona kuningas nostalgian Uhu. ja lapsuuden takia, ja La La Land oli vaan niin hillittömän kaunis elokuva. En ole nähnyt ikinä La La Landia, pitäisi katsoa Tien vittu tuhma juusu, kun jäänyt katsomatta. Mutta me katsotaan, eka Poor Thingsin, koska se on nyt tullut suoraan palveluista, me ei ole La La Land. Joo, se tuli Ta ja nyt oli... To... Joo, nyt no, mulla se... mulla kuningas ei, ei te vittu mitään. Me on kuollut sieltä. Kyllä minulla on se, missä on pikkutassu ne dinosaurukset. Tuo äiti kuoli. Spoiler. Joo. Raju. Vittu, se raju, tuntuu raju, ihan kauheelta vieläkin, että kyllä huuto itke, kun näkkees. Spoilerita monesta elokuvista. Joo, hei, Vittu le- leffutko, mutta löytyy sitä live actionista, ei kun mikään, se nyt live action taas oikea termi? Ei. Joo. Tuo onko? Oh, ah, no niin. niin, hyvä. Oli live action. Kyllä, siitä Lion Kingistä löytyy meillä, ajaksi ole mutta 94 vuoden Leijonkuningas puhuu varmaan nyt Stefua tästä animaatiosta. Surumielinen on. La La on kyllä todella hieno elokuva. Tosiaan nyt tässä Oscar-Gala ja Golden Globeissa ja gala aikana taas uuttumista La yhteyttä kuukautta. Bortic ja Barbie taistelut palkinnoista ja siellä on ollut ja Rääkös Pitu on näitä sympiskuvia, sympis synppis missä tuota Emma Stone on kaikissa gaalassa päihittynyt Margot Robin ja sitten, sitten Ryan Gosling on niin kuitenkin fiilistynyt vähän Emma Stonea, niin kun ne on vanhoilla laajan kavereita. Joo, fiilasin. fiilasin. No niin, kolmas, neljäs kysymys. Neljäs kysymys, joka myös Stefulle on elokuva, jonka katsoit viimeksi. Niin. Huomioidaan, että nyt Stefulla on toki saattaa, Juuso näki jo vastauksen, minä olen nähnyt. Huomioidaan, että nämä vastaukset on tullut Stefulta joitakin päivästi, niin Tämä on nyt sattunut muuttua, mutta tämä on siihen hetkeen ollut sitten Stefulla edellinen. Hän on katsonut Warrior, itse asiassa leffo, tutka ansiosta, koska sitä hehkutettu. Varsin mainio, ei 8 kautta Vittu Stefu, my man. Joo, eli Tom Hardy ja Nick Nolten tähdittämä Gavin O'Connorin elokuva. Se, have sin, have sin, sin hyvä. Vittu Vittin se on hyvä. hyvä. Vittu meen katoon sen kyllä kohta taas uudelleen. Vittu kymmenettä Natio, kertaa. Natio Nationalin tuota se Nationalin biisit soi soundtrackilla ja meininki on kunnon hyvä. Hyvä mm leffa. Kuka me on? Mm Tammi. Eikö ole hyvä imitaatio. <laughs> oli ihan täysin nikmat. Mm Tammi. Vittu se on kyllä. hyvä. Hyvä Stefu. Vittu Jep. Tu vittu, hyvin. Näissä ei ole oikeeta vääriä vastauksia, mutta Stefulla on tullut kyllä tosi monta niin ei, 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 ole oikeita, oikeita vääriä, mutta nämä on kyllä ihan parhaita ikinä. Tämä on kyllä tosi hyvin nyt. No niin, hei viimeinen kysymys. Elokuva, jota et suosittelisi kenellekään. Tähän Stefu on vastannut. Swingers, aivan uskomattoman paska Suomi-elokuva. Ei mitään kyllä. hyvää sanota. Olen täysin samaa mieltä. Stefu on hyvä, hyvä jätkä. Swinger siis on yksi huonoimmista on... suomalaisista elokuvista. Ehkä huonoin suomalainen elokuva. Ei se ole se on... Kuka se ja ohjas? On. Ei se ollut Pamela tuolla ohjaama elokuva. Saattaa jopa olla. Pamela on nyt ohjannut uusimpana, uusimpana tuota Alma-dokumentin, mitä on jopa kehuttu. Oli kyllä parasta, nämä näin otsikon, että Alman lähipiiri kehuu Alman Sieltä, oi vittu, yllä. Oi, yllä. <laughs> silleen, Ihan sama kuin tulisi meistä uutinen, silleen, että usein sakun äitit kehuu podcastia. Sille, että, Joo. Vittu. Joo. on valitettavasti. Pamela tullakin harvoin kyllä epäonnistunut, mutta kyllä hän tänne elokuvan kanssa on, on valitettavasti epäonnistunut kyllä tämän Swingersin kanssa. Ja, mutta hei, Heri. tämä jatkuu vielä tämä Stefun vastaus. Joo. Tässä oli Suomen no, niin. vaihtoehto. Kansainvälisistä okay. Halloween Ends. Aivan järkittävää skeidaa. Katsotaan, kun Michael, Michael Myers masistelee jossain viemärissä, ei joku emojonna rupeaa sitten larpaamaan sitä nolla kautta Onko se nyt se uusin vai mikä versio on tämä halvin ensin? On, on, on varmaan. Tää, tää on se, missä toi, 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 kuka sanoo tämä vittu... Everywhere, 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 Jamie Lee Curtis, Jamie oh, niin, niin. Lee on, tekee sen paluun, niin kai se on just toi. No. Michael Myers masistelee jossain viemärissä. Kuulostaa kyllä me, hyvältä. Me en, me en ole nähnyt, mutta en. en tää me ollaan siis nähnyt sitä alkuperäistä. Halloweenia niinkö? Eh. Okei. Okay. No se on kuitenkin kauhella kuin ystävän se pitäisi katsoa. Ehdottomasti. Katsotaan mm -hmm. joskus. Joskus kun tulo, sattuu Halloween. Hei, ensi Halloweenissa jos sattuu Ei, jos tehdään leffat kavea sinne, niin Halloweenista, tuo... no niin se on sovittu. No, tää unohtuu. Puhuttiin no niin Puhuttiin Pamela, niin. Pamela niin siis Pamela tulossa seuraava ohjaus. Haukut muuten... Swingers Niin, siis terveisiä vaan Pamela Swingers on hirveä elokuva, mutta teräsleidit hänen seuraava ohjaus sitten oli, missä oli, missä oli Viljonka muun muassa niin tuota, pääosassa. se on, on Viljonkan ääni? Leena Uotila. Onko Leena Uotila Viljonkan ääni? Totta kai Leena Uotila on ääni. Eikö olekin. onhan hän nyt Viljonkan ääni. Viljonkan ääni. Leena Uotila. Viljonka Leena Uotila. Onhan se. Onhan hän, ja hän on myös kertoja. kertoja niin hän on kertoja ääni. joo, joo, kertoja muassa. on ja Viljonka. Joo, joo. Leena, Elena Uotila siis niin on siis teräsleidissä pääosin. Teräsleidit on tosi hyvä, tosi hyvä oli... suomalainen komedia, se kannattaa katsoa. Minä en ole nähnyt sitä koko ajan, me katsoin sitä tv me mm. lupaan, että vähän yli puolet, ja sitten tapahtui jotain, tyllin nukaan. Lup. me luppat vähän yli puolet katoa ja luppat, että en, tule ikinä katsomaan loppuun. No, ehkä joskus katon se sen alusta loppuun. En mene sitä siinä kohtaa. Joo, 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 siis Teräsleidit on hyvä, Swingers, huono, Teräsleidit hyvä, Alma dokumentti, Anna, on, on valmis antamaan mahdollisuuden sille, se voi olla ihan katottava. Jopa, Noniin, hei, no niin, hei, kiitos Stefulle kiitos vastauksista. Tehu. Sinulla on erittäin, erittäin, erittäin Juuso-approved hieno elämä elokuvina. Keski, keskivertoa parempi, kyllä. On jopa keskivertoa parempi elämä elokuvina. Vittu, come no. on. Ja mukaan, kone. Elämäni. Elokuvi, elokuvina. Elämä. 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 No niin, hei, siinä oli nytten uh, unelmien sielumessu. Onko se unelmien sielumessu? Minun kuumottaa sanoa se suomeksi, että me ei sen päin. On, päärin. unelmien Requi sielumessu. Require, on, for a dream. Vittu. Ei, unelmien, unelmien sielumessu. Sielum ikinä tuo englannin Unelmien sielumessu. Unelmi mietin. Otetaanko vielä kerran se lausuminen? No, o o, ihan sama. Ei no Tää kaikki on mennyt ihan päin perisettä nyt <laughs> tätä tapauksessa. Niin katsotaan nyt vittu vielä kerran. Miksi se poistaa sen täältä, kun mä sen kirjoittanut tänne vittu? Requiem. Niinkö se oli? Requiem. Mm. Ja minä jos sanoisin vieläkin, että se on Requiem. Mutta niin mekin, mutta ei se ollut niin. Ei ollutkaan, vaan se oli. Requiem. Requiem. Mitä vittua? Ihan väärin sanoin. <coughs> <coughs> mutta joo, unelmien sielumessa on nyt käsitelty läpi. Kiitos vielä Stefulle tosi paljon suosituksesta ja ö, kommenteista ja el niin elokuvina vastauksista. Oli hienoa saada se tähän mukaan. Helvetin hyvä. Ja oli mukava joo. päästä näkemään tämä elokuva. Jos haluat olla. Kiitos yhtä siisti kuin Stefu, voit suositella meille ö, jotain elokuvaa meidän nettisivuilta katsoa www.leffatutkalle.gmail.com kautta www leffatutka, eli Googlan leffatutka, me top kolmessa, ja meidän kotisivulta pistä koodia kohdasta, sitten voit täyttää lomakkeen, lähettää sen meille, ja me saadaan suositus sitä kautta, voit laittaa suoraan meidän sähköpostiin myös leffatutkalla at eli leffatutkalla käy laittaa sinne, tai sitten meidän someen kautta löytyy Facebookista, Instagramista leffatutka, niin meillä voit sitten tuonne... Tota, DMin min kautta me saadaan sieltä myös se ylös. Ja sitten kun tehdään sinun suosituksesta jakso, niin kysytään jotain väylää pitkin, että haluatko tulla jaksoon mukaan tälleen tekstimuodossa, niin kuin Stefu, ääniviesteillä, tai et ollenkaan, ihan kaikki on meille fine, mutta me tullaan sitä kysymään ja Pääset sitten vasta elämäni elokuvina kyssäreihin ja kertoa siitä mm -hmm. sinun suosituksesta. Ja suositus voi olla sun lempielokuva, se voi olla ihan paska elokuva, uusi, vanha, pitkä, lyhyt, animaatio, ei animaatio, ihan mitä vaan, niin antakaa Antakaa tulla. Kyllä, siis saa olla mitä vaan, mutta toivottaisiin kyllä juus kanssa lämpimästi, että saataisiin enemmän animaatioon niin suositukseksi, koska meillä ei niitä hirveästi ole, se mm. kerrottakoon. Niitä toivottaisiin edelleen, koska sitten jos meille tulee nyt että jos meille tulee animaatio, niin me melko varmasti tehdään animaatiota animaatio siitä, koska me, niin. me tehty me ei ole tehty yhdestäkään, niin kuin, tai yhtään yksikään animaatioksi ei ole suositus, mm. kun meillä niitä on tullut, niin meillä on aina vaikeuksia päättää, että miksi me on, niin kuin, mi mistä me sitä ollaan tehty, niin nyt sitten nopein kuulee, nyt kun tämä tulee maanantaina, mikä 2.5 päivä, eikö mikä onkaan, niin tulee pihalle, niin nyt kuulet tämän, niin laita meille äkkiä suositus animaatio. Joo, se toi, se hyvä. Nyt kun kuulet tämän, niin vittu heti jotain väylää pitkin meille suosittelee joku animaatioleffa, minkä sulla tulee mieleen, niin me tehdään siitä. Ja ne muut, että jos niitä tulee tosi paljon, niin ne ei mene hukkaa, vaan me käytetään niitä tosi mielellään sitten myös tulevissa kausissa, koska niitä meillä ei ole tuolla varastossa ihan hirveästi, että ole ei. kauheasti meille suositellut animaatioleffa. Ei, ei. Joo, ja sitten kun Juus että niin jos niitä tulee hirveästi, me oletaan, siis tulee ehkä yksi, maks kaksi, ehkä yksi tai 2, tuleeko sitä, tuleeko nolla saattaa tulla ihan nollakin vittu. Please, suosta, kun me animaatioita. Me halutaan tehdä meidän kauden, kakkos niin kuin, osiolla tässä kaudesta, niin tehdään, eli tauon niin jälkeen, tehdään sitä animaatiosta. Ja mieti, niin. jos sulla on nyt siellä animaatio ja elokuva, mikä se on silleen, että no ei tää. Ja siihen haluttu vaikka tulla jaksoon mukaan. Nyt on väylä vittu auki. Nyt pistät nyt tulemaan on. heti, kun kuulet tämän, niin britt jotain näitä väyliä, mitä mies sanoi, niin pistä meille viestiä tulemaan. Mutta hei, Just nyt näin. ennen kuin päätetään tämä jakso, niin me luvattiin paljastaa Kyllä. ensi viikon jakso. Teillä oli aikaa tässä tämän jakson verran pähkäillä, että mikä elokuva on ensi viikolla kysyessä suositus on, ja meidän sanat oli Diktaattori ja Ilotulite. Ja Saku, mikä on meidän ensi viikon elokuva? Meidän ensi viikon elokuva on Komedia ehkä vuodelta 2014, en ole tarkistanut faktaa tässä, suositus on, tullut, joo, Elliltä, Ellin, Ellin, suositus pääsee tekoon, ja ö, viimeinen jakso ennen, ennen taukoa on The Interview. Seth Rogen ja James, Franco on Superman, Franco ja kaikkia siellä on. Mutta se sitten viikon päästä, se on nyt paljastettu spaljastettu tähän. Ja, Elli, Elli, tulee jaksoon mukaan, eikös näin? Joo, ehkä. joo kyllä. Tulee, varmasti tulee. Nonihi. Vituun hyvä. Hyvä jakso tulossa ensi viikolla. Öö, onnea oikea arvanneille ja epäonnea, jotka arvas väärin. Öö, no niin, ei muuta kuin parallaa ja ensi viikolla sitten interviewin maailmaa. Joo, onnea vielä TTT-voittaja Niklas. Onnea. Tuhat kun oli jo nimimerkkiä. Ja kiitos Botille teille, onnea kukkaus. ja kiitos te kaikesta. Sulla on kyllä, kyllä, hyvä elokuvin. Lord vittu. Mulla on ihan kärkimärkinä vittu. <laughs> <coughs> niin Juuso tietää kyllä, että mistä, mistä vivuista pitää vääntää, että Juusolla menee silmät ja muut paikat koviksi, niin puhun lotterista ja varjarista, niin kyllä niillä mennään, niillä mennään. On, Joo, niin. kiitos Kiitos Juuso, kiitos. kiitos kaikki muut, palataan siihen. Palataan, hei hei Heippa